Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Tänään on herkkuun luvassa. Meillä on täällä loistava vieras. Hän on eläköitynyt pokerin pelaaja, ainakin toistaiseksi. Pauli Äyräs, sijoittaja, treidaaja, you name it. Eiköhän veet. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka. Paulin kera. Mietitään Teslaa tänään ja se on nyt oikeastaan niin kuin ylipäätään Nordnetin asiakkaiden keskuudessa omistettu jenkkiosake ja se on ihan yksi syy myös, miksi me otettiin tänään Tesla isompaan katsasteluun. Mehän ei ole Jukka pitkään aikaa oikeastaan tehtykään Tesla-jaksoa, varmaan vuosi sitten viimeksi puitiin vähän niin kuin syvemmin. Joo, taidettiin loka-marraskuussa viimeksi yli vuosi sitten keskustella Teslasta ja käydä sitä tarkemmin läpi sitä keissiä. Etenkin osakekurssin kautta kurssi on laskenut aika paljon. Fundamentit on kuitenkin mennyt suhteellisesti niin kuin ihan hyvään suuntaan, niin kuin tänään nähdään. Mutta voidaan niin kuin vähän tarkastella niin kuin laajemminkin niin lyhyellä aikavälillä kuin pidemmällä aikavälillä Tesla-keissiä. Meillä on tähän niin kuin hyvä vieras, ne ei tarvitse pelkästään mun viisasteluja kuunnella tänään. Ja Paulista puheen ollen, niin varmaan aika monet katsojista tietääkin sut, mutta ne, jotka ei tiedä, niin haluatko pienen intron heittää itsestäsi? Kuka sä oot ja mistä sä tuut? No ensinnäkin kiitos kutsusta molemmille ja mä oon Pauli Äyräs, mä oon 26-vuotias sijoittaja kautta treidaaja kautta pokerin pelaaja. Nyt en ole pelannut pokeria pariin vuoteen. Pelasin sitä ehkä 14-vuotiaasta asti ainakin 10 vuotta niin kuin joka päivä. Ja se meni ihan hyvin ja jossain vaiheessa alkoi vähän niin kuin tuntuu pakkopullalta ja vähän intohimot laskea. Sitten olen tehnyt vedonlyöntiä ja treidaamista, sijoittamista. Tykkään plärää kaikkien markkinoiden kanssa ja katsoa, miten ne toimii ja miten ne voisi viitata. Mielenkiintoista. Haluatko pikkasen avaa vielä tarkemmin noita niin kuin taustoita ja sitä lähtötilannetta, joka varmaan niin kuin montaa meidänkin katsojaa kiinnostaa, että kun lähdetään kasvattamaan sitä omaa varallisuutta, oli se sitten sijoittamisen tai pokerin pelaamisen kautta, missä on aika paljon niin kuin vertaus- tai yhteiskohtia kuitenkin, etenkin jos puhutaan treidaamista ja pokerin pelaamisesta, niin minkälaisista lähtökohdista sä lähit kasvattamaan sitä sun stackia? Mä oon ollut ainakin yksi suurimpia vahvuuksia ollut, että mä oon ollut todella säästäväinen. Mä oon ostanut hirmu vähän asioita. Mä oon kulkenut pyörällä vielä siinä vaiheessa, kun mä oon ollut omalla yli 100 tonnia ja vetänyt ihan niin bussilipuolella ja en käyttänyt koskaan taksia ja samoin kledi aika pitkälti. Ja se raha on mulla aina ollut vähän sellaista, että mä tykkään kerätä sitä tosi paljon. Mä en tykkää niin paljon käyttää sitä. Vasta myöhemmällä iällä mä oon oppinut silleen, että okei, että nyt mulla on ehkä sen verran rahaa, että ei se haittaisi mä ostaa jotain vähän kivaa. Mutta se on niin kuin aina ollut silleen, että tavoite mulla on niin kuin päästä miljardia sen enemmän, mutta jos mulla on rahaa nyt vaikka 10 miljoonaa verrattuna 100 miljoonaa, niin niin kuin se mun elämä ei muutu millään tapaa, että mä en niin kuin kerää sitä rahaa käyttääkseni sitä nyt, vaan mä ehkä niin kuin kerään sitä, niin kuin, että mulla on sitä, ne on niin kuin mulle sellaisia niin kuin pähkinöitä, mitä mä kerään, ja sitten ehkä niin kuin jossain vaiheessa mulla on tarpeeksi rahaa, että mä pystyn sillä vaikuttamaan maailmaan jollain tapaa, politiikkaa tai ihan mitä vaan tehdä, sellaisia niin kuin isompia juttuja, ja mä aloitin pelaa pokeria joskus, tai itse asiassa aikaisemmin mä aloitin pelaa tietokonepelejä, ja ne oli mun niin kuin kaikkein suuri intohimo. Ja mä halusin aina olla paras niissä, että mä en pelannut niitä ihan huvikseen, vaan niin kuin tein kaikki, että mä olisin paras niissä, ja musta tulikin useammaskin pelissä, mä pääsin niin kuin top 1% tai top 0,1%, ja se on ihan niin kuin ok juttu, ja sitten on sellainen peli kuin StarCraft 2, mistä mä niin kuin ehkä eniten tykkäsin, ja mä olin siinä Suomessa ehkä top 5 pelaajia 14-vuotiaana, ja jotkut tiimit kyseli mua pelaa, saat kuukausipalkkaa ja näin poispäin, ja joku sen vuosi mä pelasinkin sitä, ja sitten siellä oli yksi sellainen kaveri siinä pelissä, mikä oli tehnyt pokerilla aika paljon rahaa, ja sai mut innostua pokerista, ja se vähän coachasikin mua siinä pelissä, ja aina kun se coachasi mua, niin se meni vähän silleen, että mä kyseenalaistin kaiken, mitä sanoin, että miksi sä muka teet noin, onko tässä mitään järkeä, ja ei tässä ole mitään järkeä, ja mun mielestä näytetään näin ja näin mieluummin, ja se sanoi mulle vaan silleen, että jos sä joskus pääset tonnin peleihin näissä, niin tässä pokerissa, niin hän lopettaa pokerin, että ei susta ole niin mihinkään, että ei tästä tule yhtään mitään. Ja jossain vaiheessa pääsi siihen tonniin ja sitten vähän pidemmällekin. Ja se alkoi itse asiassa silleen, että olisinko aloittanut 20 jollain tällaisella ja tallettanut se jonnekin, muista millä saitille. Ja sitten siellä alkanut pelaa ihan senttipelejä, että blindit on 2 senttiä, 4 senttiä tai 1 senttiä, 2 senttiä. Ja sitten siitä niin taso kerralla. Ja aluksi oli 2 euron sisäostolla. Sitten kun on voittanut sieltä 2 euron sisäostolta kerännyt tarpeeksi käpyjä tai mitä vaan, niin sitten siirtynyt sinne 4 euron sisäoston peliin ja sitten vaikka 10 euron sisäoston peliin ja sitten siitä 25 sisäoston peliin ja
muistan joskus, kun mä sain ainakaan 1 000 euroa kasaan, niin mä ajattelin, että nyt mä oon ihan untouchable, että nyt mulla on kaikki raha maailmasta, mitä hittoa, että mä oon joku 15-14, mulla on 1 000 euroa ja tää ei voi koskaan loppua kesken. Ja sitten vaikka 1 000 euron kassalla pelannut jotain pelejä, missä on vaikka 20 sisäosto silleen, että ei ole koskaan oikeastaan ollut vaarassa kuitenkaan niin kuin menettää kaikkea. Että mä oon ollut niin kuin hyvin säästäväinen ja hyvin tarkka senkaan, että ei ole koskaan mitään mahdollisuutta hävitä koko omaisuutta. Ja sitten siitä on noustu niin kuin 20 tasosta 40 tai 50 sisäostoon seuraava. Sitten siitä seuraavaa 100 sisäosto. Sitten tullaan 200, sitten tullaan 500. Sitten tullaan tonni ja sitten joka taso mä vaan niinku yksitellen voitin ja saattu kestää jossain tasossa kesti tosi pitkääkin, että vaikein taso ylivoimaisesti niinku nousta oli 2 tonnin peleistä 5 tonnin peleihin, koska 2 tonnin pelejä pelaa suht hyvät ja niinku aika hyvät, mutta sitten niitä 5 tonnia ylöspäin pelejä, niin niitä pelaa kaikki maailman parhaat. Eli se on niinku se ensimmäinen taso, missä kaikkein maailman parhaalla, niinku, että se on niiden aja-arvosta. Niin siinä olisiko mennyt vuosi tai pari jo, vaan että mä pystyin sen tason murtaa ja sitten siitä nosti 10 tonnia ja 20 tonnia ja 40 tasoakin asti. Niin minkä ikäinen sä olit siinä vaiheessa, kun oltiin noissa 2 tonnin, 5 tonnin pöydissä? No mä asuin kotona vielä silloin varmasti, eli mä oon ollut ehkä 18-19 ja sitten mä niinku tein ekat 100-200 tonnia ja se oli aika kova juttu. Et se oli ehkä mun niinku kaikkein suurin niinku voitto koko uralla, kun mä pääsin eka 100 tonnia. Et nyt mä olin, niinku, että jes mä voin näyttää vaikka äitille, että ei ole ihan turhaa tietokone pelaaminen ja täällä voi ostaakin jotain tällä rahalla. Ja sitten siitä lähtien niin kaikki oli vaan vähän niin kuin, että no nyt tuli seuraava taso, mutta mikä ei tuntunut niin hyvältä kuin se eka 100 tonnia. Eli kovalla grindauksella vaan niin kuin alhaalta ylös. Joo, justiinsa näin. Mites sijoittaminen? Sä oot tavallaan niin kuin pokeria pelannut jo niin kuin hyvin nuoresta pitäen, mutta sitten jossain vaiheessa ilmeisesti sijoittaminenkin tuli kuvioihin, niin mä oon jonkun tämmöisen otsikon nähnyt, että sä voitit jonkun turnauksen ja siitä joku tyyli muutama 100 tonnia tai jotain ja lämätit kaikki Teslaan. Niin... No mutta se ei liittynyt, se meni niin, mutta se ei liittynyt siihen, miten mä aloitin sijoittamisen vaan. Mä olin niin kuin kiinnostunut markkinoista, mä sidoin niin kuin jossain vaiheessa pokerin sivuilla, mä aloin niin kuin vedonlyöntimarkkinoihin paneutua. Mutta siellä mua hierasi tosi paljon se, että ne betsisummat, mitä sä saat pelattua vaikka Suomen urheiluun tai vaikka NHL:ääkin, ne on aika pieniä. Et maksimibetsi, mitä sä voit lyödä johonkin NHL:ään, vaikka tiettynä aikana saattaa olla 5 tonnia. Ja jos ne etket on siinä, niin on sellaisia, että sä tienaat ehkä 102% palautuksen, että jokainen tonni, minkä sä lyöt, sä voit niistä ehkä 20 odotusarvoa. Niin ei se tavallaan elätä sillä. Ja siinä on sellaista niin kuin, sä et voi siinä nousta niin kuin moneen miljoonaa tai miljardia varsinkaan siinä vedolla. Sitten mä jotenkin törmäsin tähän pörssimarkkinaan ja sitten mä katsoinkin, että kun täällä ei ole mitään betsiroja, että on sellaisia osakkeita, mihin sä voit tunkea vaikka 100 miljoonaa, jos sä haluat. Ja muutenkin oli vähän kiinnostunut niin kuin sijoittamista ja säästämistä aina ollutkin. Ja mä niin kuin tajusin, että täällä on tällainen hieno asia kuin osakemarkkina. Ja mun mielestä se on ehkä hienoimpia keksintöjä, mitä meillä on. Ja mä en niin kuin vieläkään voi ymmärtää, että miten kaikki ei tajua tätä ja miten kaikki on niin innoissaan pörssistä kuin minä. Että tämä on niin kuin tosi siisti juttu. Onko sä opiskellut jotenkin koulussa tätä aihetta tai miten sä oot, niin kuin, se on ihan vaan niin kuin omasta kiinnostuksesta lähtenyt? No mä vähän nyt jälkikäteen harmittaakin se, että koulussa mä en oikeastaan tehnyt yhtään mitään. Että aina kun mä oon ollut koulussa, niin mä oon ollut silleen, että ei tässä ole mitään järkeä, miksi näitä opetellaan ulkoa, että mä teen näillä mitään. Ja sitten mä oon ollut vähän kouluvastainen ja yläasteet lähtien, niin tyyli puolet tunneista mä oon ollut kotona pelaamassa videopelejä ja sitä miksi mä pelasin jo pokeria. Ja ne koulut meni vähän niin kuin siinä ohi sitten. Nyt jos mä saisin päättää uudestaan, niin okei, vieläkin vähän lintsaisi ja käyttäisi enemmän aikaa pokeria vaikka, mutta kyllä mä siellä koulussakin tekisin, koska jos on pakko mennä kouluun, niin mitä sä voitat sillä, että sä et tee mitään siellä, et sä voitaisi yhtään mitään, vaan sä voit pelkästään hyötyä, että sä opiskelet siellä. Niin ehkä sen mä tekisin toisella tapaa, että kun mä olisin siellä koulussa, niin mä kuitenkin kuuntelin jotain, mitä ne sanoo, mutta mä olin niin sen koulun vastainen, että en mä edes kuunnellut, mitä ne puhu siellä. Ja kaikki, mitä mä oon oppinut pokerissa varsinkin, ja niin kuin, ei ole ollut sellaista kirjaa, mikä olisi voinut kertoa mulle, että mitä tätä peliä kuuluu pelaa. Ja kaikki kirjat, mitä mä oon lukenutkin, niin en mä oon hyötynyt niistä mitään, kun mä oon itse ollut se, että mä voittaisin tämän kirjan kirjoittaa niin kuin silmät kiinni ihan miten pärin vaan, että niin kuin, mitä se lähtee mua opettaa. Ja sijoittaminen on ehkä toisenlainen juttu, että sijoittamisessa kyllä, niin kuin, jos sä kuuntelet vanhoja konkareita, menestyneitä sijoittajia, niillä on 1000 hyvää viisautta, mitä kertoo sulle ja niin kuin, mitä sudenkuoppia välttää ja näin poispäin, että siinä ehkä niin kuin, paljon enemmänkin voi hyötyä. Ja sijoittamisessa on vielä se, että tässä, niin kuin, jos sä oot tosi hyvä sijoittaa, niin sä et hirveästi menetä kertomaan sun salaisuuksia. Niin aika moni hyvä sijoittaja puhuu paljonkin ja mäkin puhun kaikkea ja mun niin kuin, sijoituksia tradeja Twitterissä, kun en mä menetä siinä mitään. Mutta jos puhutaan vedonlyönnöstä tai pokerista,
jos mä olisin kertonut, millä mä oon tehnyt, millä taktiikalla mä oon tehnyt mun rahat pokerissa, niin ne kaikki muut parhaat pelaat on sille, että mitä hittoa, että se on tolleen hyväksi käyttänyt meitä. Että nyt me aletaan käyttää samoja taktiikoita ja ainakaan me ei mennä tähän vipuun. Niin pokerissa on aina ollut tosi sellainen tarkka, että siellä ei kukaan niin vastustaja kerro toisilleen niin yhtään mitään, että miten tämä peli kannattaisi pelaa. Ja se on niin täysin päinvastainen tähän sijoitusmaailmaan. Ja toinen myöskin se, että vedonlyönti ja pokeri on mun mielestä huomattavasti vaikeampi voittaa niissä kuin sijoitusmaailmassa, koska tämä sijoitusmaailma on kuitenkin plussumapeli, eli tähän tulee niin ulkopuolelta lisää rahaa ja niin firmat tekee tuottoja. Se perunafarmi saa se 100 joka vuosi, niin siitä tulee niin lisäarvoa kaikille. Mutta sitten pokeri ja vedonlyönti on sellaisia miinussummapeliä, että niihin ei tule rahaa ollenkaan, niin kuin, vaan niistä enemmänkin lähtee, kun ne saitet ottaa omat komissiot. Eli pokerin pelaajista 99% hävii ja ainoastaan 1% pystyy olla niin hyviä, että ne pystyy voittamaan ne saitin komissiot plus muut pelaajat, mikä on niin kuin todella vaikea juttu. Ja sitten taas sijoittamisessa on vähän silleen, että sä voit melkeinpä heittää tikkaa silmät kiinni johonkin osakkeeseen ja holdaa sitä 10 vuotta, ja sä kuitenkin voitat odotusarvoa sillä, niin kuin todennäköisemmin voitolle kuin häviöille, kun taas näissä muissa se on niin kuin täysin päinvastoin. Eli sikäli mä koen, niin kuin, että jos sä pystyt olla tosi hyvä näissä edellisissä markkinoissa, mitkä on mun mielestä vähän vaikeampia, niin siitä on ainakin hyvä lähtökohta siirtyä tähän pörssimaailmaan. Varmasti paljon kaiken näköisiä yhtymäkohtia just pokerissa ja pörssissä. Ja yksi varmasti on tämä riskihallinta. Sä sanoit just, että sä oot aina pitänyt huolen siitä, että sä et aio hävitä oikeastaan niin koko omaisuutta missään vaiheessa. Niin varmaan toi on pokerista tullut mukana myös tämä riskihallinta. Niin tuntuu, että se on varsinkin yksi tärkeimpiä niin ominaisuuksia sijoittamisessa ja treidaamisessa, että sä et häviä kaikkea. Ja just tosi menestynyt pokerin pelaaja omaa niin kuin erittäin hyvät lähtökohdat lähteä treidaamiseen, koska jos sä oot pystynyt olemaan vuosia tosi hyvää voittava pokerin pelaaja, silloin sulla on täytynyt olla todella hyvä kassanhallinta ja riskinsietokyky ja sä pystyt häviämään isoikin summia, etkä koskaan mene katki ja ne on niin kuin elintärkeitä taitoja näissä hommissa. No jos lähdetään ohjaamaan keskustelua pikkasen kohti päivän pääaihetta, eli Teslaa, niin lehtiotsikoiden perusteella sulla on välillä ollut 8-numeroinen summa Teslassa kiinni. Viime viikon otsikon perusteella sulla ei ole tällä hetkellä yhtään Teslassa taas kiinni. Sä oot tullut tässä viime vuosina aika niin kuin tutuksi tai tunnetuksikin sitä kautta, että sä oot puhunut Teslasta paljon ja niin kuin pitänyt... Se on ehkä ollut virhe. pitänyt sitä hyvänä sijoituksena. Niin milloin sä ylipäätänsä aloitit sijoittamaan Teslaa ja mitä tässä on niin kuin siinä aikana tapahtunut ja miten sä niin kuin ylipäätänsä näet sen yhtiön tällä hetkellä? No ihan kaikkein ensimmäisenä mä muistelin, että jengi vähän haippasi Teslaa ja tää on olisiko ollut jopa 2019 tai jotain ja niin kuin hirveästi fanipoikia tälleen, niin kuin, että tämä on huikea firma ja tämä menee isosti ja kaikkea. Ja sitten mä oon vähän niin kuin miettinyt, että ehkä näin vaan ymmärrä ja ei tossa nyt ole silleen hirveästi järkeä, että miten se mukaan olisi kaikki noita muita autofirmoja isompia ja se myy vaan näin vähän autoa ja näin poispäin. Tämä on ennen kuin perus, mitä tosi paljon jengi vieläkin ajattelee. Ja mä katsoin vaan, kun se kurssi menee ylös ja mä mietin, että onkohan tässä jotain, kun nämä markkinat yleensä kuitenkin jossain määrin ymmärtää välillä jotain. Että mikähän se niin kuin toisen puolen näkemys on tähän, että minkä takia tuo kurssi nousee tämän paljon. Sitten mä aloin enemmän tutkia sitä, että tutkii firmaa ja muutenkin. Ja sitten mä niin kuin hiffasin, että okei, että tämä on kyllä aika poikkeuksellinen firma, että saattaa olla jotain niin kuin ihan järkevää juttua taustalla. Ja sitten mä niin kuin huomasin vaan, että tämä firma on niin kuin tosi monella tapaa todella mullistava. Ja yleensä, jos mä katson mitä vaan firmoja, vaikka Suomessakin, niin mä yleensä näen aina 1000 asiaa, että te teette ton ja ton ihan tosi surkeasti, että mä tekisin sitä paljon paremmin. Ja tossa te olette huonoja, tossa ja tossa. Sitten kun mä katson tätä Teslaa, niin mä oon silleen, että te teette ton aika fiksusti ja ton ja ton ja ton, ja mä en ole sitäkään keksinyt noin hyvää juttuja. Sitten mä vähän niin kuin aloin innostua, että hetkonen, että tää on, niin kuin tekee tosi paljon juttuja edellä kuin muut, ja mun mielestä paljon paremmin. Ja siinä vaiheessa mä aloin niin kuin hiffaa, että tästä tulee isompi kuin kaikki muut autovalmistajat. Ja siinä vaiheessa kurssi ei kuitenkaan vielä ollut, koska se on ollut ehkä GM tai Fordin tasolla niin kuin Teslan markkina-arvostus. Ja siinä vaiheessa mä aloin niin kuin näkee, että tämä tekee paremmin asiat kuin mun mielestä markkinajohtaja, mikä oli Toyota tai Volkswagen. Että totta kai tämä tulee jossain vaiheessa sen perusteella nousee niiden markkina-arvon ohi. Ja Tesla oli just sellaisia juttuja, että Tesla oli vaikka ensimmäinen autovalmistaja, joka pystyi saavuttamaan massatuotannon USAssa yli 100 vuoteen. Että nämä kaikki muut firmat on niin kuin perustettu 100 vuotta sitten ja se kertoo vaan millainen niin kuin alataan, miten vaikea tälle alalle on päästä. Että jotain on tehnyt varmaan tosi hyvin, kun on päässyt tälle alalle. Ja se on alkanut tekemään sähköautoja, millä ei ole markkinaa ollenkaan. Silloin kun Tesla aloitti, jengihän puhui, että Teslalla oli hirveän helppoa, kun ne oli ensimmäisiä. Mä sanoisin, että se oli päinvastoin. Koska silloin, kun Tesla alkoi tekemään sähköautoja, ei kukaan tiennyt niistä mitään. Ja miten mä lataan tämän auton? Suomessa oliko täällä yhtään sähköauton latauspistettä? Miten sä myyt jengille sähköautoja, missä ei ole mitään, niin kuin, kukaan ei koskaan käyttänyt? Niissä on aika pieni range ja ne on vähän, onko ne edes luotettavia ja missä mä pystyn lataamaan mun autoa?
Ja jotenkin ne pysty silti myymään niitä niin paljon, että ne ei mennyt konkurssiin ja myymään niin hyvillä katteilla, että ne ei mennyt konkurssiin. Ja se oli niin kuin tosi kova saavutus ja kuitenkin sitä oli aikaisemmin jotkut yrittäneet, että onhan Volkkerillakin ollut sähköautoa, mutta ne on niin kuin saanut sitä voitolliseksi, mutta miten tämä yksi firma vaan sai sen voitolliseksi. Ja puhutaan nimenomaan bruttokatteesta, eli siitä, että mitä sen myyntihinnan ja niiden auton valmistuskustannusten jälkeen jää, että periaatteessa se toiminta kokonaisuudessaan oli tappiollista pitkälle, oliko 2019 asti, koska siinä on näitä muita kuluja, mitä siihen liiketoiminnan pyörittämiseen niin kuin liittyy, plus sitten kaikki investoinnit ja muut niin mutta bruttokatteet oli silloin niin kuin melkein ensimmäistä kvartaaleista lähtien positiivisia kuitenkin. Joo, ja mä jotenkin vertaisin vähän tätä, että jos me oltaisiin jalkapallossa pelaajaskoutteja ja me katsottaisiin, että tuossa on 15-vuotias Lionel Messi, että hitto toi tekee enemmän maaleja kuin kaikki noin muut yhteensä tuolla kentällä ja luo maalipaikkoja ja se on niin kuin täysin niin kuin käsittämätön pelaa kaikkiin muihin verrattuna. Mä ollaan silleen, että tosta tulee varmasti stara, että se ei ole vielä voittanut yhtäkään mestaruutta, se ei vielä edes tienaa tuolla jalkapallolla, kun se on vasta 15-vuotias. Ja mä uskon, että toi pelaaja meidän kannattaa meidän tiimi ostaa heti kun mahdollista. Ja sitten siellä olisi sellaisia niin kuin muita tyyppejä, että no mutta kun noi muut pelaajat näkee, mitä se pelaa, niin nehän vaan kopioi sen tyylin sitten. Ja muutenkin jalkapallopelaajasta keskimäärin ei sitten maksettaisi, niin kuin ehkä maksetaan vaikka 1 miljoonaa jostain hyvästä hyökkäystä, että mitä sä mukaan voisit maksaa 5 miljoonaa tuosta Messistä, että eihän tuossa ole mitään järkeä. Ja vertaan nyt näihin kaikkiin muihin, niin vertaisin vähän tilannetta samalla lailla Teslaa, että toi Tesla on niin kuin täysin poikkeuksellinen firma, mikä tekee asioita täysin poikkeuksellisella tavalla. Sen kuuluukin saada isompi markkina-arvo, ja mä niin kuin mielestäni näin sen markkinoita aikaisemmin, että tuosta tulee jotain tosi isoa ennen muita. Teslahan keksi, niin kuin, no ekaksi miten tehdään voittoa sähköautoilla, ja muutenkin ylipäätänsä mullisti autotuotantoa, ja miten autot ylipäätänsä toimii, eli autot on toiminut varmaan 100 vuotta aika samalla tavalla, että no niissä on 4 pyörää ja rattia, sitten niillä mennään paikasta A paikkaan B, ja kerran kun autokauppa myy sen auton, niin sitten se voitto oli siinä. Ja Musk keksi niin kuin täysin uuden lähestymistapa, se oli silleen, että hei, nämä ei ole vaan autoja, nämä on tietokoneet renkaiden päällä, nämä on rahantekokoneita niin kauan kuin niillä ajetaan, eli Tesla pystyy rahastamaan autollaan, tai sillä tietokoneella millä ajetaan niin kauan kuin sillä ajetaan. Tesla voi saada voittoa, no tällä hetkellä saa vaikka FSD-pakettien myymisestä ja jostain 20 kuusi jostain niin kuin connectivity packagesta, että jengi saa autoihin Spotify ja nettiyhteydet sun muut ja se voi olla tulevaisuudessa mitä vaan, mutta se niin kuin, koko tämä konsepti muuttui ihan täysin, että ennen se on ollut vaan niin, että sä myyt kerran auton ja se voitto oli siinä, mutta nyt se on sillä, että sitä voittoa tulee niin pitkään kuin sillä autolla ajetaan ja monta muutakin se keksi vaikka, että autosta poistetaan kaikki näpit ja turhat näpit ja nappaimet ja kaikki laitetaan yhteen niin kuin touchscreeniin ja sitten auto pystytään valmistamaan tosi paljon kustannustehokkaammin ja muutenkin tehdään siitä enemmän tietokone kuin auto. Ja sitten justiinsa, mä en tiedä keksi poistaa vai kukaan muu ennen on poistaa sitä, mutta ennen aina niin kuin autot on myyty dealershipeille ja Tesla ensimmäisenä alkoi suoraan myymään autoja ja dealershipit, nehän ottaa hirveän määrä niin kuin niistä katteista vielä ne dealerit ja ne rahastaa vähän kaikilla keinoilla ja Tesla otti ne kokonaan pois ja toinen asia, mistä mä tykkään tosi paljon, että Tesla on aina mennyt sellaisella, niin kuin, mikä muu on kismettynyt tosi monessa firmassa, Suomessakin mä katson, että ne käyttää kaiken aikansa tämän tuotteen mainostamiseen ja se tuote on oikeasti aika kehno. Että niiden tavallaan niin kuin idea on vaan saada niin kuin huijattua asiakas ostaa niiden huonon tuotteen. Ja sitten missä mä rakastuin vähän Teslaa, että Muskikin on aina sanonut, että kaikki meidän aika menee tuotteen parantamiseen ja me ei käytetä mitään aikaa mainostamiseen. Ja se on mulle sellainen niin kuin tosi rakas filosofia, että tehdään tuotteesta niin hyvä, että se myy itse itsensä ja sitä kautta ne kaikki myynnit tulee. Ja Tesla on pystynyt myymään niin kuin enemmän sähköautoja kuin kukaan, mainostamat niitä yhtään. Kaikki mainostaminen tapahtuu vaan suusta suuhun, että me puhutaan, että hei, kato miten hieno auto. Itse mä kävin ajattelemaan Teslaa, että kannattaa koittaa sitä ja sitten asiakas menee katsoa, että joo, tuo auto on tosi siistiä ja se on vielä halvempi kuin muilla. Että se niin kuin saa hintalaatuisuuden tosi kohdalla ja sitten ostaa sen. Ja se on sellainen virus, mikä leviää, että yksi ostaa sen, suosittelee 3 muulle ja ne 3 muut ostaa sen, suosittelee 3 muulle ja se niin kuin leviää orgaanisesti tuota kautta, koska se on niin kuin selvästikin hyvä tuote. Ja tässä vaan näkee, että se on niin kuin jotain tosi mullistavaa tapahtuu ja se ehkä kismittää aika paljon porukkaa, että no kaikki fanipojat haippaa niin hitosti tuota Teslaa, että hitot tuosta Teslasta ja mä alan vihaa sitä vaan sen takia. Ja yleensä muutenkin, kun tapahtuu jotain tosi mullistavia asioita, mä en tiedä liittyykö se johonkin evoluutioon tai johonkin, että kun tulee joku tosi mullistava juttu, niin silloin on aina tosi iso vastustus, että kun sähkö tuli joskus, niin silloinkin oli tosi paljon pelottelua, että sähkö on hiton vaarallista, mitä hittoa sun kämppä on täytää sähköä, mikä voi tappaa. Ja
viimeisimpänä, vaikka kun tuli Apple ja iPhone, niin mä muistan, että meidänkin yläasteella oli hitosti porukka, ketä sanoi, että en mä koskaan tuosta surkeita iPhone, niitä vaan kismitti, kun jengi haippaa niin paljon. Ja sitten voi sitten vaikka esimerkiksi Bitcoini, miten paljon vihaa se kerää vaan. Niin jotenkin se on myös mulle sellainen niin kuin indikaattori, että mitä vihatumpi joku mullistava tuote on, miten paljon se niin kuin herättää raivoa jossain porukassa, niin sitä mullistavampi se ehkä on. Ja Tesla on yksi näistä mun mielestä. Joo, eli noi oli nuo lähtökohdat, miten sä onnistuit ehkä hyppäämään sen Tesla-junaan tarpeeksi ajoissa, mutta jos niin kuin kelataan tänne niin kuin nykypäivään, ja mietitään sitä sun niin kuin osakeomistuksen kautta, niin sulla ilmeisesti ei tällä hetkellä ole Teslaa nyt ollenkaan, että onko joku niin kuin muuttunut täysin fundamentaalisesti tässä yrityksessä, vai mitä tässä oikein niin kuin tapahtuu tällä hetkellä? Ensinnäkin, kun mä lähdin sijoittamaan, niin mun filosofia alun perin oli, että osta niin hyvää firmaa, että sitä tarvitsee 10 vuoteen myydä ainakaan. Ja älä treidaa hirveästi. Ja mä olin vähän kuunnellut näitä niin osan konkaran juttuja, että ei tota markkinaa oikein silleen voi biittaa, ja et sä voi koskaan tietää näistä suhdanteista ja kaikkea. Että pidät vaan ja hollaat. Ja niin mä teinkin aika pitkään. Ja se osoittautui nyt virheeksi, koska mä oon ymmärtänyt selkeästi, että jos makrotaloudessa tapahtuu jotain tosi isoja muutoksia, jos korot meneekin yhtäkkiä 0-5% tai 10%, niin sulla voi olla miten hyvä autofirma vaan, mutta sen tuotot tulee pienenee. Ja nyt mä oon vähän enemmän alkanut tutkia tuota makrotaloutta ja muutenkin miettiä, että ehkä näitä osakkeita voi joskus luopua. Että se aikaisempi filosofia ehkä oli vähän väärä ja nyt on tullut, sekin on helpottunut, että aikaisemmin on aina pitänyt miettiä, että jos mä myyn mun Teslat, niin mun pitää maksaa 34% verot, mun pitää niin kuin ennustaa aika tarkasti, että tämä tulee varmasti laskea yli 34%. Ja aina ollut vähän silleen, että ehkä, mutta ehkä ei, että en oikein ihan tiedä. Ja nyt on kuitenkin tullut silleen, että ne verot ei enää ollut niin iso osa siitä mun positiosta, että on ollut vähän helpompi niin keventää tai myydä kaikki pois, että se verotaakka on niin iso. Ja se, minkä takia mä myin, niin mä näin vähän enemmän epävarmuuksia niissä fundamenteissa itse firmassa sekä makrotaloudessa. Mä oon hyvin pessimistinen makrotalouteen ja mä oon myöskin niin kuin pettynyt osaan asioista, mitä Tesla on tehnyt viime aikoina, varsinkin Musk. Että se on niin kuin töppäily aika paljon ja ollut monessakin aika epärehellinen. Ja Muskilla on aina sellainen tyyli, että se on vähän sellainen, että se niinku vähän lupailee aina liikoja, mutta se on aika hyvä toimittaa myöskin. Ja se on osa ehkä sen taktiikkaa, että se niinku lupaa, että me tehdään tämä tuote niinku vaikka tähän deadlineen. Ja sitten se niinku puskee sen tiimin, niinku, että nyt meillä on tähän deadlineen asti aika tehdä se taika, mitä me luvattiin. Ja se jollain tapaa on niinku toiminut tosi hyvin. Muskihan on niinku, sillä on monta firmaa, mitkä on niinku miljardien, 10 miljardien, 100 miljardien arvossa. Ja se ehkä perustuu siihen, että Musk aina käyttää esimerkkiä, että jos sä annat itsellesi aikaa siivota kämppä, niin sanat siihen aikaa kuukauden, niin sulla menee kuukausi siivota se kämppä. Jos sä annat itsellesi aikaa tunnin, niin sulla menee tunti. Niin Muskin filosofia on yleensä ollut vähän antaa niin kuin mahdollisimman vähän aikaa sen työntekijöille, mahdollisimman kova paine, että meidän on pakko saada aikaa. Ja sillä on tehty aika paljon tuloksia, mutta nyt viime aikoina on mennyt ehkä vähän enemmän siihen, että on lupailtu vähän liikoja ja sitten se tulos ei ole kuitenkaan ihan seurannut sitä. Ja toinen juttu, että musta tuntuu, että valta ei ihan täysin sovi tälle tyypille, että mitä enemmän valtaa ja rahaa se on saanut, niin se on vähän tuntunut epäluotettavammalta ja on ollut vähän kyseenalaisia juttuja, mitä se on tehnyt ja pettänyt vähän lupauksia monellakin kannalla ja vielä ehkä pahempia, että se on mun mielestä vahingoittanut Teslan brändiä sen poliittisilla jutuilla, jollain salaliittojutuilla ja Jenkeissä on varsinkin aika kova juttu, että oot sä republikaani vai demokraatti ja mun mielestä on käynyt silleen, että Musk on suututtanut lähes kaikki demokraatit. Ja Teslasta on tullut jossain paikoissa sellainen juttu, että vähän kun sä käyttäisit punaista magahattua, että sä äänestät Trumpia. Ja jos sulla on niin kuin sellainen tuote, mikä on sellainen poliittinen kannanotto, niin se aiheuttaa sen, että moni on silleen, että mä en missään nimessä halua Teslaa, vaikka se olisi paras vaihtoehto, niin mä vaan vihaan tuota tyyppiä ja sitä kautta tuota tuotetta. Niin se on vähän kismittänyt mua ja toivottavasti se on vaan väliaikainen juttu. Ja sitten ehkä suurin syy, miksi mä nyt myin, on se, että myin vähän myöhässä, on se, että Tesla on ollut aina aika hyvä kasvutarina ja tosi kiiltävä ja kaikki on näyttänyt tosi hyvältä, ainakin viimeiset vuodet. Ja henkilöt on ollut tosi hyvät, mutta nyt on tullut eka kertaa tilanne, missä Tesla tuottaa enemmän autoa kuin ne myy. Ja siihen on, mä keksin 2 syytä. Siihen on se syy, että Musk on vahingoittunut Tesla-brändin jollain tapaa, että se auto on enemmän kaupaksi samalla tavalla kuin ennen. Tai toinen syy on tämä makrotilanne, että henkeässäkin korot on noussut 0-5% yhtäkkiä ja ihmisille ei ole vaan varaa ostaa autoa samalla tapaa kuin ennen. Ja tämä aiheuttaa sen, että nyt kun se kasvunäkymä vaikka ensi vuodelle muuttuukin heikommaksi ja Teslan PE on ollut tosi korkea, arvostuskertoimet tosi korkeita, niin se tekee sen, että markkina alkaa pienentää niitä kertoimia tosi rankalla kädellä. Että kattokaa, että ei tämä kasvakaan nyt ensi vuonna.
Että selkeästi miksi tämä ansaitsee 50 PE, miksei se PE ole 20 tai 15, kun se ei kasva mitään. Ja tästä syystä Tesla on tippunut ainakin $100, ehkä enemmänkin. Että se ei johdu siitä, että Musk on pelkästään ollut vähän epävakaa tai se on ostanut Twitterin, vaan johtuu yksinkertaisesti siitä, että nämä autot ei mene samalla tapaa kaupaksi ja kertoimet laskee. Ja tämähän on niin kuin monelle niin kuin karhulle vähän sellainen niin kuin voiton hetki, että no niin, siinä näitte, että tämä ei koskaan tule niin tekemään hirmuvoittoa, että nyt kun ne päästään tiettyyn pisteeseen, nyt niiden katteet alkaa laskea, me oltiin aina oikeassa, mutta vasta aika näyttää sen, että oliko tämä hetkellinen globaali taantuma, mikä aiheutti sen, tai hetkellinen brändivahinko, mikä aiheutti sen, ja sitten se sinkoo sitten takaisin ylös, vai oliko tämä koko tarina tässä, ja mä en missään nimessä usko, että tämä tarina oli tässä, mutta mä kuitenkin myin mun osakkeet, koska mä ajattelin, että niillä kertoimilla on vähän varaa vielä tulla alas, ja mä vähän tutkin, että mitä Apple on joskus aikoinaan, että missä sen kertoimet on mennyt, vaikka siinäkin oli aika selvä homma, niin kuin mä näen Applessa aika paljon sama kuin Teslassa, että silloin oli tosi selkeä homma, että Apple tulee olemaan isoin puhelimien valmistaja, tulee kerää suurimmat osat voitosta, mutta markkina ei kuitenkaan uskonut sitä, ja jos Applella oli joskus 10 vuotta sitten vuosi, missä ne ei kasvanutkaan, että jostain syystä niin kun se tulos ei kasvanutkaan, niin ne kertoimet painetaan niin kuin yllättävän kelas markkinoilla, sitä saa yllättävän halvalta, niin mä aloin vähän pelkää, että käyköhän Teslalle nyt näin. Ja toinen syy on se, että mä olen hyvin pessimistinen tuohon makrotalouteen, ja mä uskon vakaasti, että meillä on nähty vielä markkinapohjia, mutta näissä mä saatan olla väärässä, ja voi olla, että me jotenkin tilanne muutti, ja Teslan fundamentit alkaa näyttää paremmilta, ja mä joudunkin ostaa Teslaa takaisin niin korkeammalla hinnalla, kun mä oon myynyt. Mutta sitten se vaan on niin, ja nämä on mun niinku uskomukset, ja niinku vähän uskon, että käy näin, ja mä oon sen puolesta rahaa betsannut. Joo, katsotaan vaikka seuraavaksi niinku datan kautta vähän sitä, että missä tällä hetkellä ollaan tuossa niinku Teslan tarinassa, koska nyt jos on seurannut uutisotsikoita pelkästään, ne kuuluu, että Teslalla on kysyntäongelmia ja näin edespäin, niin kuitenkin niinku tämä viimeisin data, mikä meillä on, eli ihan viime kvartaalilta, tässä nähdään toi myytyjen autojen määrä, niin tuossa neloskvartaalilla myytiin kaikkien aikojen niin kuin ennätysmyynti kuitenkin edelleenkin. Et siinä mielessä niin kuin, suunta on oikea, mutta nyt onkin just kysymysmerkki siitä, että mitä seuraavien kvartaalien aikana tapahtuu, että osasko markkina ennakoida just niin kuin sitä, että se on nyt kääntymässä ainakin hetkeksi pieneen laskuun. Joo, ja ehkä sekin vielä, että Tesla varmasti pystyy kasvattamaan noita niin kuin myyntimääriä tuosta niin kuin suoraan ylöspäin, tai aika suoraan ylöspäin, mutta se voisi vaatia sitä huonossa taloussuhdanteessa tai jossain muussa tilanteessa, että ne katteet pienenee, ja se tappaa ne kertoimet aika vahvasti myös. Mutta tässä on se hyvä puoli, että Tesla on parhaat katteet alalla, ja niitä katteet on varaa laskea, ja Tesla on edelleenkaan käyttänyt vipuja, mitä moni muu Tesla on mainostanut yhtään vieläkään, niin kuin ainakaan rahallisesti, ja hinnoissa on vieläkin varaa laskea. Eli näitä vipuja kun vedetään, niin se kasvu saadaan varmasti vielä ylöspäin. Ja sitten tulee jännä tilanne, että viekö markkina Teslan hinnan tosi alas sen takia, että no niin, nyt niiden katteet pieneni. Mutta tässä voi olla sellainenkin skenaario, mitä mä pidän ehkä todennäköisimpänä ja lähes varmana, että kun Tesla laskee hintoja, niin se sattuu kilpailijoita aika paljon. Kilpailijat joutuu laskemaan hintoja. Mutta mitä käy, kun kilpailija tienaakin vaikka, tai kilpailijan katteet on vaikka 5% ja Tesla on 30%, ja Tesla laskee hintoja niin, että niiden katteet puolittuu, niin miten se pystyy se kilpailija laskemaan hintoja saman tapaan, koska niidenkin on pakko laskea autoja, koska muuten ihmiset ostaa Teslan eikä niiden autoja. Ja silloin tässä käy sellainen tilanne, että joku joutuu laskemaan katteet nolliin tai vielä miinukselle ja joutuu supistaa tuotantoa ja mahdollisesti menee vielä niin pokeritermeissä katki, eli konkurssiin. Ja se voi olla pitkällä aikavälillä ihan hyväkin juttu, että joku kilpailija menee konkurssiin, se ala vähän pienenee ja tervehtyy ja Tesla ja joku muu valmistaja voi saada taas isomman markkinaosuuden ja paremmat katteet. Ja muutenkin se on vähän hullunkurinta asetelmaa, että niin kuin viimeisten vuosien aikana on tullut niin paljon enemmän automyyjiä tai niin kuin autovalmistajia ja kaikki on arvostettu hirmu korkealle, että miten se yhtäkkiä voi mennä niin, että tässä on 10 uutta valmistajaa ja kaikki saa niin kuin nämä miljardiarvostukset, että eikö tässä nyt ketään häviäjää ole. Niin nyt seuraavien vuosien aikana tullaan näkemään, ketä ne häviäjät sitten on. Joo, ja mä uskon, että se ei varmasti ole Tesla. Tesla on niin kuin todella vähän, niin kuin todella hyvä varainen, paljon rahaa kassassa, ei käytännössä mitään velkaa päinvastoin kuin muilla. Ja kaikkein tärkeintä, että niillä on niin kuin eniten varaa katteessa laskee hintoja, jos tulee paha päivä, globaali taantuma, mitä vaan. Joo, toi on hyvä pointti, ja nimenomaan jos miettii sähköautomarkkinaa, joka nyt on selkeästi niin kuin edelleenkin vahvassa kasvussa, ja nyt viime vuoden myyntilukuja kun katsoo, niin myytyjen autojen määrä laski oikeastaan niin kuin melkein kaikilla päämarkkinoilla, Jenkeissä, Euroopassa, Kiinassa. Kiinassakin me taidettiin nähdä jotain tilastoja, että Kiinassa olisiko ollut 9 vuoteen heikon kuukausi toi
oliko se marraskuu vai mikä. Joo. Että sielläkään asiat ei todellakaan ole hyvin. Ja Kiina on nimenomaan se, minkä takia Teslan kurssi on nyt laskenut, että Kiinassa on jouduttu tehdä niitä hinnanalennuksia. Joo, kyllä. Että niin kuin nähdään, että sähköautojen myynti kasvaa kyllä kaikilla näillä markkinoilla, mutta niin kuin autojen määrä itsessään laskee. Tuossa on niin kuin aika isossa ongelmissa niin kuin etenkin nämä perinteiset autonvalmistajat, jos puhutaan vaikka just niin kuin vaikka Volkswagenista, niin siellä myynti laskee kovaa ja sitten myydään yhä enemmän sähköautoja. Ja niin kuin tiedetään, niin oikeastaan niin kuin perinteiset valmistajat ei tee katteita ollenkaan tällä hetkellä sähköautoilla. Ja toi on yksi syykin, minkä takia mä oon niin ollut innoissani testata, että jos joku valmistaja, mikä pystyy myymään tuotetta voitoilla, mitä kukaan muu ei pysty tehdä, ja todella massiivisilla voitoilla, niin eikö se kerro jostain, että on jollain tapaa mullistava firma. Että edelleenkään Tesla lisäksi en tiedä, tekeekö ehkä BYD-voittoa, ja sitten kaikki muut myy niin kuin nollakatteilla, ja ne saa päästökredittejä sun muita. Että se ei johdu siitä, että ne ei vaan vaivaudu, vaan ne ei pysty tehdä niistä niin kuin kovin isoa voittoa, jos mitään. Ja Tesla on ainut, mikä pystyy, niin todennäköisesti ne tekee jotain paremmin kuin ne muut. Ja me tullaan varmaan myöhemmin slaideissa niin kuin johonkin näihin, mitkä ne kulurakenteet on ja mihin se voitto valuu ehkä muilla ja miksi Tesla tekee parempaa tuottoa. Joo. Katsotaan tähän väliin vaikka toi osakekurssi logaritmisella asteikolla, eli miltä se näyttää tuolta Teslan listautumista lähtien. Nyt kun on ollut paljon puhetta siitä, että tämä kupla on puhjennut, niin loppupeleissä, kun katsotaan logaritmisella asteikolla, niin tämä ei näytä lainkaan niin kuin siltä, että kupla olisi puhjennut, vaan tässä ollaan ennemminkin niin kuin tämmöisessä niin kuin korjaavassa liikkeessä, mistä on niin kuin hyvä mahdollisuus siihen, että lähdetään siihen seuraavaan nousullekin jossain vaiheessa, kun nämä makrotekijät ja muut tekijät kehittyy niin kuin parempaan suuntaan. Että jos katsoo monen semmoisen niin kuin tekno-bumtsipum-osakkeen, mitä nähtiin tuossa niin kuin koronapohjan jälkeen, niiden kurssikäyriä, niin ne on semmoisia, että niin kuin suoraan ylös ja suoraan takas alas niihin samoihin lukemiin, mistä joskus aikoinaan on lähdetty ja monen osakkeen tapauksessa ehkä jopa niin kuin kaikkien aikojen pohjiin. Niin Teslalla ei ole ollenkaan niin kuin semmoinen keissi, että tässä puhutaan niin kuin 5 vuoden säteellä, taitaa olla jotain niin kuin 300-500% se tuotto edelleenkin, tuolta alusta lähtien taitaa yli 10 000% tuo tuotto. Joo. Et siinä mielessä tämä ei niin kuin, mun mielestä nyt on näkynyt niin kuin, vaikka Hesarissakin ollaan niin kuin listattu kuplien puhkeamisiin, niin siellä on Tesla ollut mukana, niin mun mielestä tämä Tesla ei niin kuin täytä sen niin kuin kuplan ja sen puhkeamisen kriteereitä, etenkin kun katsoo kurssigraafia ja kanssa kun ottaa huomioon sen potentiaali, mikä sillä yhtiöllä kuitenkin on vielä, että en yhtään lukisi pois sitä mahdollisuutta, että Tesla nousee noihin vanhoihin huippuihin tässä seuraavan 5 vuoden aikana tai jopa selkeästi niiden ylikin. Joo, tulee vähän mieleen niin kuin se, niitä Bitcoin-graafeja, kun katsoo, kun Bitcoin on julistettu, se oli kupla täällä ja täällä ja täällä ja 10 kertaa se on ollut kupla ja nyt me oltiin oikeasti, että ei tästä tulekaan mitään ja sitten se aina vaan jatkaa sen kuplan jälkeen nousuun. Tulee jollain tapaa se mieleen ja se, mikä tuli myös mieleen tästä, että mua itteeni ei juurikaan kiinnosta nämä graafit, varsinkaan menneet. Että mä oon aina sellainen, että mun mielestä, kun me ollaan tässä hetkessä, niin täällä menneillä ei ole enää mitään väliä. Ainut asia, mikä meille merkitsee, on tulevaisuus. Ja mulle ei merkitse mitään, milloin mä oon itse ostanut tai myynyt Teslaa, tai missä hinnassa se on treidannut, onko se treidannut tonnissa vai $5, vaan se, miltä se kasvunäkymä näyttää suhteutettu niihin kertoimiin, se on ainut, milloin mitään väliä. Ja siitä päästään ehkä niin kuin hyvällä aasinsillalla kanssa tähän, että tässä näkyy tosiaan toi osakekurssin kehitys sekä sitten toi osakekohtaisen tuloksen kehitys. Eli vihreä on toi osakekohtainen tulos ja niin kuin nähdään, niin se jatkaa edelleenkin niin kuin ihan nätissä nousujohteisessa suuntauksessa samaan aikaan, kun toi osakekurssi on nyt crashannut, mikä tarkoittaa kääntäen sitä, että arvostuskertoimet on tullut todella rajusti alaspäin, joka oikeastaan nähdään tässä seuraavassa graafissa, että tässä tämä kertoo ton kvartaalin korkeimman ja matalimman PE-luvun, eli tuolta kun ollaan oltu niin kuin monen sadan PS aikaisemmin, nyt ollaan tultu niinkin alas tässä edellisessä kvartaalissa kuin 34 taaksepäin katsovalla PE:llä. Ja jos mennään takaisin tuohon edelliseen graafiin, niin nähdään, että toi analyytikoiden konsensusennuste tuohon 4. kvartaalin tulokseen on toi $1.25. Jos miettii sitä niin kuin Teslan tuloksenteko kyvyn kautta, niin se tarkoittaa sitä, että jos sen kertoo 4, eli annualisoi ton niin kuin 4. kvartaalin tuloksen, niin sitten päästään $5 tulokseen. Joo. Joka nyt niin kuin tuossa alimmillaan, kun Tesla kävi about $100, sen tarkoittaa sitä, että se PE olisi enää 20, mikä tarkoittaa sitä, että se on niin kuin todella huomattavasti maltillistunut ja tullut niin kuin oikeastaan tämmöisten normaalien yhtiöiden, jotka ei juurikaan enää
edes välttämättä kasva, niin siihen samaan PE-luokkaan niiden kanssa. Ja kuitenkin jos uskoo siihen, että Teslalla on vielä sitä tuloskasvua tässä tulevina vuosina rajusti tulossa, niin se tarkoittaa sitä, että se osake tällä hetkellä voi näyttää jopa niin kuin naurettavan halvalta, jos uskoo siihen tuloskasvuun. Joo, tässä minkä takia on laskenut ja kertomatta niin paljon, että nyt on vahva epäilys, että se EPS ei nousekaan ensi vuonna samaan tahtiin, ja Moskva on itse vihjannut, että se saattaa mennä jopa nollaankin, ja silloinhan nämä PE-luvut tulee menee niin kuin suoraan ylöspäin, ja mä en niin kuin hirveästi historian perusteella usko, että markkinaan kuitenkaan katsoo niin montaa vuotta eteenpäin, vaan että ne on yleensä silleen, että okei, nyt toi kasvu menikin tasaiseksi tai vähän laski, ja nyt ne arvostuskertomat vaan laskee ihan hitosti, eikä ne katso silleen, että ehkä 3 vuoden päästä ne nousee taas hitosti, mitä ehkä Teslan uskovat uskoa. Mä uskon itsekin, että saattaa laskea lyhyellä aikavälillä, mutta pitkällä aikavälillä taas menee isosti nousuun. Mutta mä uskon ymmärtäväni, että just markkina ajattelee vähän eri tavalla kuin minä tai sinä Teslan kohdalla, ja pelkään ja uskon, että ne tulee pitää Teslan hintaa aika alhaalla, varsinkin jos toi tulos ei kasva ensi vuonna, niin kuin pelätään nyt. Joo, ja se on niin kuin iso ja niin kuin ihan oleellinen pelko, koska tässä vaiheessa, kun ollaan nähty, että hintoja lasketaan, vaikka kappalemääräinen myynti lisääntyykin tästä vuoden aikana, niin se voi olla, että se tulos niin kuin hetkellisesti laskee tässä vuonna 2023, ennen kuin se mahdollisesti kääntyy sitten nousuun 24, 25 ja siitä eteenpäin. Et tuntuu siltä, että markkina on jossain määrin kuitenkin niin kuin vähän tyhmä ekstrapoloimaan sitä sen hetkistä kasvun kehitystä. Eli kun nähtiin tuossa koronadipin jälkeen, kaikki yhtiöt postasivat ihan uskomattomia kasvuprosentteja, niin osakekurssit nousi niin kuin hinnoittelemaan semmoista korkean kasvun kerrointa todella monelle yhtiölle, ja heti kun ne kääntyi taas niin kuin laskuun tai stabiloitu ne kasvukertoimet niillä yhtiöillä, niin osakekurssit on niin kuin tullut alas kuin lehmänhäntä. Oikeastaan nyt sama on tapahtunut Teslalle, vaikka niin kuin pitkään näytti siltä, että toi niin kuin kasvun hidastuminen ei tulisi koskemaan Teslaa, mutta nyt tässä niin kuin viimeisten tai 3. kvartaalin ja 4. kvartaalin kohdalla niin kuin moni tekijä alkoi osoittamaan siihen suuntaan, että kyllä nyt käy niin, että lyhyellä aikavälillä ainakin Teslan kertoimet tulee alas. Todella raju muutos siinä tapahtui 3. kvartaalin aikana, ja Tesla itse asiassa antoi aika hyvän kuidan senkin 4. kvartaaliin, mikä menikin vähän niin kuin lässähti. Että joku kova muutos tapahtui kuluttajakäyttäytymisessä, ja sen takia itsekin on mennyt varovaisemmaksi, jopa myynyt osakkeet, ja aika näyttää, oliko se virhe vai ei. Mutta tilanne on nyt tämä ja tulee todella niin kuin jännä vuosi, että mitä tässä tapahtuu, että tuleeko Teslan niin kuin, kysyntä nousee tästä, vai ollaanko me jossain globaalista antumassa, ja meneekö kilpailijat katki, vai oliko tämä vaan niin kuin joku maaginen juttu, että pelkästään Teslan kysyntä laski hitosti, ja kenenkään muun ei, niin aika näyttää sen sitten. Ja se voi tosiaankin olla niin, että tämän nopean kasvupyrähdyksen jälkeen, mikä nyt ollaan nähty tuossa niin koko sähköautomarkkinassa kuin Teslan suhteen, niin saadaan ainakin tämmöinen yksi välivuosi. Et nytkin ollaan niin kuin tosi monella markkinalla päästy jo tosi korkeisiin lukuihin näissä sähköautoissa. Et jos lasketaan yhteen just toi BEV, mikä tarkoittaa täyssähköautoa, ja sitten toi PHEV, eli se ladattava hybridi, eli sähköauto, missä on sähkömoottori ja voi ladata, niin esimerkiksi Saksan markkinan suhteen nähdään tässä nämä uusimmat luvut joulukuulta, niin tämä ladattavien sähköautojen markkinaosuus on kasvanut jo yli 50%. Ja katsotaan tuonne graafin vasempaan reunaan, niin tuolta vuoden 2019 lopusta, missä polttomoottoriautoja myytiin vielä noin 60%, niin niiden osuus on tippunut näin 20%. Tämä on niin kuin sama iso muutos, mikä ollaan nähty tosi monella markkinalla nyt, että ollaan päästy noihin yli 50% lukuihin sähköautoissa. Nyt esimerkiksi Suomessa päästiin joulukuussa kanssa. Ruotsissa oli koko viime vuosi yli 50%. Myös niin kuin Euroopan suurin sähköautomarkkina Saksa, niin yli 50%. Tämä niin kuin muutos kohti sähköautoja näyttää tässä vaiheessa niin kuin täysin pysäyttämättömältä, mutta eihän nämä mene niin kuin suorassa linjassa koskaan, vaan tässä voi tulla niin kuin pientä tämmöistä niin kuin heiluntaa, niin kuin tuossa nähdään vaikka vuoden 2021-2022 vaihteessa. Ja varmaan yksi niin kuin iso tekijä saattaa olla vaikka Euroopassakin tämä energiakriisi ja se pelottelu sillä sähkön hintojen nousulla, niin moni ei ehkä ole uskaltanut nyt loppuvuoden aikana tilata autoja, jotka näkyy sitten taas noiden tilausbacklogien seurauksena ehkä tässä vasta niin kuin seuraavan 6 kuukauden ja vuoden aikana. Joo, tässä näkyy ihan hyvin trendiä, että miten nuo sähköautot on yleistymässä. Ja se oli itse asiassa mulle, kun mä katsoin mihin mä lähtisin sijoittamaan rahaa aikoinaan, niin se oli mun tärkeimpiä kriteereitä on megatrendi. Eli
millä alalla se firma on. Se oli yksi kaikkein tärkeimpiä kriteerejä, eli megatrend on sellainen, että mihin ihmisten käyttäytyminen niin kuin muuttuu. Et sanotaan, että tupakkateollisuus on aika niin kuin huono megatrendi, niin kuin negatiivinen, että se tupakointi vähenee koko ajan ja sitten joku salilla käyminen on niin kuin hyvä megatrendi ja kaikki internettiin liittyvä on tosi hyvä megatrendi ja sähköautot on erinomainen megatrendi, koska meidän elinaikana vielä noiden polttomoottoriautojen käyttö lopetetaan kokonaan ja koko maailma tulee mennä sähköautoihin, eli se markkina kasvaa varmasti ja tosi isosti koko ajan. Ja se on sellainen asia, mihin se firma ei voi koskaan vaikuttaa, että sulla voi olla vaikka maailman paras joku uhkapelisivu tai joku tupakkafirma tai joku tällainen, mutta sitten tulee joku juttu, että ne kielletään kokonaan, sä et voi tehdä mitään tai niiden niin kuin toimintaa haitataan kaikella tavalla ja niin kuin käyttäjäkunta vähenee koko ajan. Niin siinä ei auta oikeastaan mikään. Sen takia se megatrendi on ollut mulle niin tärkeää. Ja Teslalla on erinomainen megatrendi. Joo, ja toinen, mistä on puhuttu oikeastaan niin kuin joka vuosi se, että oli sitten Volkswagen tai joku muu iso valmistaja, niin ilmoittaa, että tullaan ohittamaan Tesla tänä ja tänä vuonna. Ja nyt kun tätä niin kuin on seurannut monen vuoden ajan jo tätä kehitystä, niin sen vaan niin kuin huomaa, että vaikka Volkswagen, joka on ehkä niin kuin yksi näistä, joka aina niin kuin siirtää sitä vuodella tai kahdella, että milloin ne ohittaa Tesla, niin joka vuosi kuitenkin Volkswagen jää lisää vaan Teslasta jälkeen. Niin tämä on ollut mielenkiintoista, että tuommoinen iso auton valmistaja, joka toimittaa 10 miljoonaa autoa vuodessa, ilmoittaa, että me ohitetaan kohta Tesla, niin kuitenkin tästä huolimatta joka vuosi jää enemmän jälkeen näissä toimitetuissa autoissa. Tässä tullaan vähän siihen niin kuin mun aikaisempaa jalkapallovertauksesta. Jos me katsotaan, että tuo Messi on täysin poikkeuksellinen pelaaja, mutta sillä ei ole yhtään mestaruutta vielä, se on niin nuori. Ja mä väitän, että siitä tulee huippupelaaja. Ja sitten taas moni on silleen, no mutta kun näillä muilla on tämä 20 vuoden kokemus ja näillä muilla on nämä kaikki mestaruudet, ja sitten kun ne pääsee vaan katsomaan, miten se Messi pelaa, ne vaan kopioi, niin näistä on väitellyt foorumeilla niin kuin tuhansia viestejä ajan, että niin kuin on aika varma, että ne ei vaan tuu menee ohi, että tämä on aika mullistava firma. Ja joka vuosi ne on niin kuin tulossa ohi, mutta ei ne sitten tulekaan ohi. Ja VV:llä ja kaikilla näillä oikeastaan melkein on ollut niin kuin tosi, mä en tiedä kelle ne niin kuin uskottelee sitä, että me tullaan menemään Teslan ohi ensi vuonna sinä vuonna, mutta ei ne koskaan mene. Mutta Volkswagen esimerkiksi niiden entinen toimitusjohtaja Herbert Diess on niin kuin ihan avoimesti sanonut, että Tesla on niin kuin niiden se benchmark, että tämä on niin kuin paras tapa, miten voi tuottaa autoja, että kaikki meidän niin kuin suunnitelma pitää olla se, että me pystytään vaan tehdä yhtä hyvin kuin Tesla ja ehkä joskus paremmin. Ja se on ehkä alkanut hiertääkin siellä niitä ja Herbert on potkittukin ulos osittain ehkä sen takia. Mutta kyllä niin kuin vakavimmat kilpailijat, just Herbert ja näin, niin kyllä niin kuin aika paljon kunnioittaa Teslaa, niin kuin näkee, että on niin kuin tosi kova juttu. En mä usko, että ne välttämättä oikeasti uskoo siihen, että tulee menee ohi, mutta ehkä sun on pakko sanoa, jos sä oot lätkäkoutsi tai firman CEO, niin et sä voi sanoa vaan, että me menetettiin tämä peli, hei, vaan kyllä sä niin kuin yrität uskoa, että kyllä me tehdään kaikki, me mennään joskus ohi, niin mä uskon, että se on ehkä enemmän tätä. Eli tosiaan nämä perinteiset autonvalmistajat etenkin tuntuu olevan kaikista isoimmissa ongelmissa, että kun on tämä megatrendi sähköautot, kohta myydään niin kuin lähes pelkästään sähköautoja, vaikka Euroopassakin, mikä on vaikka Volkswagenin kaikista suurin ja tärkein markkina, mutta ne ei oikein tee voittoa niillä sähköautoilla, eikä ne oikein saa niin kuin lisättyä omaa markkinaosuuttaa, että Volkswagen-gruppi, johon kuuluu siis Volkswagen-brändin lisäksi Audi, Skoda, Porsche, Seatia, Cupraa, niin niiden markkinaosuus, huolimatta siitä, että niillä on tullut hirveä määrä uusia sähköautoja viimekin vuoden aikana, niin laski. Eli se viime vuoden VW Groupin markkinaosuus laski niin vuodesta 2021 kuin vuodesta 2020, eli se on niin kuin aika oikeastaan hälyttävä huomio. Tässä tulee tosi paljon taas mieleen se Apple-vertaus, että 2007, kun ne julkaisi iPhonein ja etevimmät sijoittajat näkevät, että tämä on täysin mullistava tuote, tämä on uusi tapa tehdä puhelimia ja puhelimet on paljon muutakin kuin soittamista varten ja nyt Tesla on keksinyt uuden tavan niin kuin mullistaa autoala, että autot on muutakin varten vaan kuin ajamista varten. Ja silloin nämä kans väitettiin aina, että no kyllä nämä muut valmistat, kun näillä on nämä kokemukset ja kaikki, että kyllä sitten kun ne alkaa tekemään näitä kosketusnäyttöjä, niin kyllä ne sitten tulee ohi, että kyllä toi tosta hiipuu, niin nyt on täysin niin kuin sama, vähän sellainen deniaali Teslan kohdalla, että kyllä näistä kun tämä Volkswagen, täällä on tämä 100 vuoden kokemus ja näillä kaikilla on nämä 100 vuoden kokemukset ja ne on niin hyviä siinä ja ne on aina ollut hyviä, että kyllä ne sitten kun ne vaivautuu ja sitten kun ne vaan niin kuin tulee, niin ne menee ohi sitten, niin tämä on just sellainen samanlainen tilanne, että jos haluat uskoa siihen, niin usko vaan, mutta mä väitän, että se ei vaan mene niin. Ja Teslan kohdalla ehkä fiksumpi keskustelu aina mun mielestä on se, että onko Tesla liian kallista, onko ne kertoimet liian kovia. Että mun mielestä on ihan päivän selvää, että ne tulee olemaan niin kuin ykkönen automyyneissä.
ja sähköautomyynneissä, niin kuin ainakin seuraavat 10 vuotta, eikä kukaan menossa ohi, ainakaan länsimaalaiset valmistajat. Ehkä vaan Kiinasta voi BYD, se on niin kuin aika kova firma, että ehkä se voi tulla, mutta ei näistä vanhoista ole niin kuin ylimielistä sanoa, mutta ei näistä ole mihinkään. Et anteeksi kaikille, ketä te olette niin kuin, näiden niin kuin shareholdereita, ja ehkä se voi olla siltikin hyvä sijoitus, että ehkä joku BMW pystyy tehdä tuottoa ja jakaa osinkoa niin kuin silleen, että niistä pääsee aika hyvin voitollekin, mutta en niin kuin missään nimessä usko ikinä, että tulisi ohittaa Teslaa tässä sähköautohommassa, ellei niin kuin ehkä jos me puhutaan, että 40 vuotta menee aikaa ja tapahtuu vaikka mitä ihmeasioita, niin ehkä sitten jo ennen mennyt konkurssiin vielä, mutta ei muuten. No toi, mistä äsken mainitsitkin, eli se uhka, mistä se tulee Teslalle, niin se ehkä tulee nimenomaan tuolta Aasian suunnasta, ja BYD on tässä viimeisten parin vuoden aikana myös osoittanut sen omien myyntiensä kautta, ja ne tosiaan kilpailee Teslan kanssa. Ne ehkä toimii aika eri segmentissä noin niin kuin hintaluokan suhteen kuin Tesla tällä hetkellä, mutta osittain varmasti myös kannibalisoi Teslan myyntiä tuolla Kiinassa ja Aasiassa, ja kyllä BYDn tavoite on kuitenkin niin kuin lähteä laajentumaan myös nyt Eurooppaankin, Joo. joten sillä voi niin kuin selkeää vaikutusta olla, ja tämä on ehkä niin kuin se isoin haaste Teslalle, että BYD sekä muut kiinalaiset autonvalmistajat. Joo, kyllä. Nyt näyttää siltä, että nämä uudet pelurit on niin kuin keksinyt uudet tavat toimii, ja nämä nyt niin kuin näyttää, miten se homma toimii, ehkä jo niin kuin, miltä näyttäisi. Tuli vielä siitä Apple-vertauksesta mieleen, että silloinkin kun puhuttiin, että näillä Volkswagen-sumuilla on niin kuin nämä 100 uutta mallia, mitä ne tuo, niin silloin oli myös vähän sama tilanne, että Apple oli yksi iPhone, mitä oli aika kustannustehokas valmistaa, ja se tuote oli niin kuin se softa siellä sen niin kuin sisällä. Ja sitten oli kilpailijat, kenellä oli niin kuin nämä 100 muuta. Nokialla oli 50 eri mallia, mistä valita, ja niin kuin, niitä tuli vaan lisää kustomointia hirveästi asiakkaille. Se on niin kuin täysin sama asetelma, mikä nyt on autoissa, että kun sä menet jonnekin muulle autovalmistajalle kuin Tesla, sä voit valita jostain 100 eri mallista, mitä sä ostat, ja sitten sitä pidetään niin kuin, että sitä pidetään Teslan heikkoutena, että kun on vaan noin pari mallia, mutta se on päinvastoin, kun sulla on muutama malli, niin sä pystyt tehdä niitä todella kustannustehokkaasti, pystyt tarjoamaan asiakkaille niin kuin paljon paremman hinta-laatusuhteen, ja sitten se tuote on yleensä siellä auton sisällä se softa enemmän kuin mikään muu. Mulla tuli nopeasti sellainen vertaus mieleen, että kun on ollut sota-aikoja, niin sulla on 2 tapaa vaikka valmistaa jotain tankkeja sun armeijalle, vaikka toisessa maailmansodassa. Sä voit valmistaa tosi monta eri mallia, ja sitten sulla on eri ominaisuuksia tähän taisteluun. Tämä malli saattaa olla parempi ja tuohon taisteluun toi malli. Mutta sitten sulla tulee hirveä, että se on kalliimpaa valmistaa, niin sitten niiden komponentteja on erilaisia, niiden pitää korjaaminen on vaikeampaa. Mutta sitten jos sulla on yksi tankki, mikä on vähän ok kaikessa, se massavalmistus on heti niinku huomattavasti helpompaa. Ja se on ollut sellainen taktiikka, mikä on yleensä näille armeijoille toiminut vähän paremmin. Jos joku sotahistorioitsija tietää mua paremmin, niin sitten teidän kommenttikenttää voi niinku sit korjata, että mä olin väärässä tässä, mutta mä oon ainakin ymmärtänyt, että se menee aika vahvasti noin. Tesla-karhut on yleensä sitä mieltä, että nämä kilpailijat tulee varmasti ohi Teslasta, mutta sitten taas te 2 ehkä Suomen 2 tunnetuinta Tesla-bullia, niin olette sitä mieltä, että kilpailijat ei tuo ohi. Niin mitkä niitä Teslan oikeita kunnollisia kilpailuetuja sitten näihin verrokkeihin on? No, kustannustehokkuus on niin kuin yksi kaikkein tärkeimpi, ja myöskin se, miten pienellä rahalla, miten paljon saa aikaa. Että kun puhutaan, että tuo R&D-budjetti tässä slaidissa on vaikka 10% tulee siitä, niin mun mielestä Tesla on ollut paljon vähemmän niin kuin suhteessa kilpailijoihin, että Tesla on ehkä koko absoluuttisella määrällä pienemmällä R&D-budjetilla saanut kaikkein eniten innovaatioaikaa. Yksi isompi juttu on, että Tesla myy suoraan kuluttajille, poistuu nämä ikävät dealerit välikädestä, että jos sä tilaat Teslan, sä pystyt tilata sen minuutissa puhelimelta, se tulee sun kotiovelle. Jos sä haluat tilata vaikka Mersun, niin sä menet sinne sivuille pähkäille puoleksi tunniksi, miten tämä tapahtuu, sitten sä saat sieltä ehkä ajan dealerille, sä käyt siellä kun ajaa, neuvottelee vähän hintaa, miten, niin kuin, mihin hintaa tämän saisi, ja sitten se ottaa sen oman markupin siitä välistä, mikä ei mene ollenkaan tuolla autofirmalle, joka tekee autoa vaan se dealerille, ja sitten se asiakas maksaa loppuelämänsä siitä auton huollosta sille dealerille, ja se dealer elää sillä, ja sitten taas se autovalmistaja saa rahaa vaan kerran, kun se myy sille dealerille auton, eikä sen jälkeen mitään rahaa. Sitten taas Tesla myy itse suoraan sen auton, saa paljon paremmat katteet, kun niiltä puuttuu kokonaan tämä mainostaminen ja dealerit, niin kuin huomattavasti paremmat katteet, ja sitten Tesla pystyy rahastamaan autolla myöskin sen jälkeen, kun se on ostettu. Ja just toi oikeastaan näkyy noissa luvuissa, että jos katsoo Teslan bruttokatetta per myyty auto, niin tuossa ollaan parhaimmillaan noustu tuonne $15,000 per myyty auto, kun monella kilpailijalla saattaa olla sieltä niin kuin tonnista 5 tonniin se, että mitä tehdään per myyty auto voittoon, niin se on niin kuin ihan eri luokassa ollut tähän mennessä, ja tähän on niin kuin isolta osilta
perustunut se niin kuin korkea arvostus ja tähän ollaan ehkä maalautu vielä sitä, että tämä voisi tästäkin parantua tämä bruttokate per myyty auto sitä kautta, että jos sitä softamyyntiä saadaan vielä, ei välttämättä samalla kostaan autoa, vaan myös niin kuin tulevaisuudessa myytyy. Plus sitten Tesla on tuonut tuon oman vakuutustuotteen kanssa, joka voisi tuoda sitä semmoista jatkuvaa myyntituloa myös ja sitä kautta niin kuin pidentää sitä ansainta elinkaarta siinä auton suhteen, että tässä varmaan niin kuin lyhyellä aikavälillä kohdistuu paineita tähän bruttokatteeseen, mutta kysymys on se, että mikä on pidemmän aikavälin semmoinen realistinen bruttokate, mihin pystytään päätymään. Ja sehän tulee periaatteessa niin kuin kahta kautta, että se ei pelkästään määritys sen myyntihinnan perusteella, josta nyt ollaan nähty, että niitä joudutaan ehkä ainakin hetkellisesti laskemaan, vaan se määräytyy sen myyntihinnan sekä sen auton kustannusten perusteella. Eli jos katsotaan tosiaan noita kustannuksia per myyty auto, niin Teslahan on historiallisesti pystynyt tuomaan aika paljon alaspäin niitä tässä pitkin vuosia, kunnes nyt tässä niin kun tämän inflaatiopiikin seurauksena ollaan nähty oikeastaan ensimmäistä kertaa se, että myös nuo kustannukset on ainakin väliaikaisesti noussut. Nythän nähdään monessa noista raaka-aineista jo, että niiden hinnat on tullut jo selkeästi alaspäin, joten se ehkä varmaan myös auttaa Teslaa kustannuspaineiden kautta sekä sitten nuo Teslan uudet tehtaat, mitkä on rakennettu Berliiniin, Texasiin, niin ainakin lähtökohtaisesti pitäisi olla kustannustehokkaampia kuin nuo aikaisemmat. Samaan aikaan myös toi skaalaedut, eli kun nuo valmistusmäärät nousee, niin sitä kautta myös se per autolle jyvitetty kustannus laskee, jos niitä tehdään siinä samassa tehtaassa enemmän, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on niin kuin mahdollisuutta Teslalla kuluja säästämällä myös niin kuin, osa siitä hinnan potentiaalisesta alennuksesta niin kuin korvata jollain jopa kokonaan. Et siinä mielessä se kate per myyty auto ei lainkaan välttämättä laske siinä suhteessa, kun hintoja lasketaan nyt. Ja nythän se niin kuin alkaa aika hyvin. Meillä ei välttämättä ole siitä slidea, missä niin kuin näkyy Teslan tuotot, jos verrataan vaikka Fordia ja GM. Nyt taitaa olla jo tilanne se, että jos pari vuotta sitten joutui väittelemään, että minkä takia Tesla pitäisi olla GM tai Fordia arvokkaampi, niin nyt se näkyykin jo, että hei, ne myy puolet vähemmän autoa, mutta tekee silti enemmän voittoa, koska niiden katteet on niin kuin monesta syystä paljon paremmat. Ja nyt voisi niin kuin uskoa, että tämä trendi tulee jatkuu, että jos Tesla myy 1 miljoonalla autolla enemmän kuin joku kilpailija myy 5 miljoonalla autolla, niin mitä sitten tapahtuu, kun Tesla myy sen 10 miljoonaa autoa? Sekin, että Pauli tässä jaksossa useaseen otteeseen maininnut, että Tesla on niin kuin ihan ylivertainen tuote muihin näihin niin kuin vanhoihin autovalmistajien autoihin, varsinkin tähän niin kuin sähköauto maailmaan, jos katsotaan. Onko sulla itselläsi Teslaa vai mistä sä itse perustat nämä sun näkemykset? Joo, eli se pyörä vaihtui silloin aikoinaan Audi A7, rakastin sitä autoa, kaikki oli tosi jees. Sitten se päivittyi siitä Audi RS7, rakastin vielä enemmän sitä ja tyttöystävä myös. Ja sitten mä olin silleen, että pitäisikö toi Tesla käydä koeajaa ja kävin koeajaa sen ja sitten ostin Teslan ja mulla oli hetken aikaa 2 autoa, RS7 Audi ja Tesla Model S. Ja tyttöystä oli koko ajan silleen, että ei me tarvita tuota Teslaa mihinkään. Mä oikein tykkään muutenkaan tuosta Teslasta, että Audi on niin siistiä, sen äänet ja kaikkea, se näyttää niin hienolta ja pirun makea auto, että hän mieluummin käyttää sitä Audia ja Teslaa pitää ladatakin ja kaikkea. Ja se meni aika nopeasti siihen, että tyttöystä vaikka valittaa, että voisiko hän ajaa niin kuin Tesla, että miksi mä ajan koko ajan Teslalla, ja että jos piti mennä ainakin pidemmällekin, vaikka että hän haluaa lähteä ainakin Jyväskylään, että voisiko mä ottaa sen Audi, että hän haluaa lähteä sillä Teslalla sinne Jyväskylään ennemmin, että sillä on aika paljon mukavampi ajaa, ja vaikka sitä joutuu ladata, niin se vaan niin kuin oli hitosti mukavampi ajaa ja käyttää, että koko kokemus oli niin kuin huomattavasti parempi, ja tämä niin kuin vahvisti vaan mun sitä, että jos mä tykkäisin itse Teslasta, niin mä varmaan olisi niin kuin tykkäisi osakkeestakaan, vaan niin kuin mä rakastan sitä tuotetta niin kuin tosi paljon, ja mun mielestä se on paras auto, mitä mä oon koskaan ajanut, helppokäyttöisin ja ei ole niin kuin juurikaan pahaa sanottavaa, en keksi siitä. Ja mä nyt en selkeästikään ole ainut, vaan niin kuin suurin osa, ketä Teslalla ajaa, on samaa mieltä. Ja se tulee johtaa siihen, että niin kuin Teslan brändistä lataa tykkää kaikkein eniten, niin kuin tässä kuvassa näkyy. Ja suurin osa, ketä ostaa Teslan, on sille, että he ei enää millään merkillä koskaan uudestaan. Alkaa niin kuin haippaa sitä Teslaa vähän liikaakin kaikille, niin kuin minäkin. Ja Teslassa on ihan huippuominaisuus justiinsa se, että kun sä ostat Teslan kerran, niin se auto päivittyy jatkuvasti. Koko ajan tulee over-the-air updateja, milloin tulee vähän rangeja lisää, milloin vähän
softa paranee, uusia ominaisuuksia, koko ajan kiva katsoa, joku uusi peli tuli sinne autoon tai joku muu uusi ominaisuus ja milloin jouset paranee ja näin poispäin. Jos sä ostat vanhaan aikaan ollut se, että sä ostat kerran auton ja se ei koskaan enää päivitä, sun pitää ostaa se uusi malli sitten, kun se tulee ja se on vähän sellainen loputon kerran, mutta sitten tämä Tesla, mulla oikeastaan niin kuin tarve ostaa, että tämä jatkuvasti paranee ja tämä on niin kuin hyvä, tässä on mitään vikaa. Se on niin kuin se, millä Musk on mullistanut alaa ja niin kuin tehnyt sen uuden innovaation, että hei, että nämä on sellaisia tietokoneet renkaiden päällä, mitä me voidaan niin kuin jostain headquartersilta päivittää jatkuvasti ja tuoda lisää ominaisuuksia, millä voidaan vaikka rahastaakin ja asiakkaat on tosi tyytyväisiä ja Teslasta on tullut sellainen virus, mikä tämän takia leviää, että se on niin rakastettu tuote, sitä kautta brändi, niin hyvät ominaisuudet, asiakaskokemus on niin hyvä, että asiakkaat alkaa suosittelemaan sitä kaikille muille ja Tesla ei tarvitse mainostaa ollenkaan, vaan se menee suusta suuhun ja se saa niin kuin tosi paljon asiakkaita sille ja tällaisen niin kuin organisti vaan levii kaikkialle. Ja loppupeleissä Tesla saa aika hyvin brändin näkyvyyttä sitä kautta, että sitä rakastetaan, mutta sitä myös vihataan. Ja siten se niin kuin vastakkainasettelu herättää paljon kiinnostusta ja tuntuu siltä, että mikä vaan headline, mikä liittyy Teslaan, niin on aina vähän semmoinen clickbait, eli media käyttää tosi paljon niin kuin Teslaa ja Muskiin niin kuin uutisointia aikaa ja palstatilaa. Et sitä kautta Tesla saa semmoista niin kuin ilmastakin mediahuomioon. Välillä se on negatiivista. Ehkä ne negatiiviset uutiset, ne on niin kuin eniten klikattavampia vielä, mutta niin kuin ehkä siinä osittain ainakin on toiminut se, että all publicity is good publicity, että se vaan, että brändi mainitaan, niin on varmaan niin kuin, saanut ihmisiä kiinnostumaan ja kuitenkin tilaamaan sen että se, että lehdissä on paljon negatiivisia juttuja, niin se ei välttämättä ole ollut kuitenkaan aina edes huono asia. Ja se johtuu yleensä siitä, että se kuitenkin se lähtökohtaisesti tuote on tosi hyvä. Jos ei se olisi, niin se ei menisi näin ehkä. Ja tuossa on mielenkiintoinen havainto, että aina kun tulee Super Bowl Jenkeissä, eli tämä niiden niin kuin NFL:n päätapahtuma, niin kaikki autovalmistajat painaa niin kuin hirveisot mainokset sinne. Joka kerta kun ne mainostaa niiden omia sähköautojaan, niin mitä käy Teslalle? Teslan tilaukset ottaa ison hintapiikin. Ja kysyntäpiikin. Niin, kysyntäpiikin on nimenomaan, että se on aika hauskaa, että vaikka muut mainostaa, niin sitten joku kuluttaja menee katsoa, että mitäs nämä sähköautot, ja sitten puhuu ehkä siellä katsomassakin tai missä vaan, niin kuin, että ai sähköauto, ai toi Fordin sähköauto, mutta mitäs Tesla, jos ne alkaa puhua vaikka Teslasta sen jälkeen, että Tesla niin kuin liitetään niin vahvasti sähköautoihin ja aina kaikkea verrataan Teslaan. Jos joku kilpailija puhuu vaikka jostain, että mitkä niiden tavoitteet, ja ne aina, että ne tavoite on ohittaa Tesla. Se on se niin kuin päävihollinen kaikilla, niin kuin puheenaihe, ja se sataa niin kuin Teslalla aika hyvin. Ja sitten Tesla on yksi, mutta sitten on myös Musk toinen, mikä on niin kuin jossain määrin samanlainen, että se aiheuttaa tosi paljon rakastusta ja vihaa ja kerää klikkejä, ja se Muskin näkyvyys on niin kuin tosi merkittävä. Ja se on hyödyttänyt Teslaa aika hyvin, että tullaan seuraavassa slaidissa tuohon, että mitä vaikka Tesla saa niin kuin katsoja kertoja, kun se postaa jotain Twitterin tai YouTubeen tai minne vaan, niin tuossa näkyy ihan hyvin, että Tesla postasi just jotain pari viikkoa sitten, siellä on 30 miljoonaa katsojakertaa ja tuolla on 35 miljoonaa, mutta kun katsotaan jotain kilpailijaa, niin sitten näissä onkin vain 40 000 tai 17 000, että se niin kuin ilmiönä on niin kuin täysin eri mittaluokossa kuin nämä niin kuin muut. Ja mä uskon, että Musk on vahvistunut tosi paljon sitä ja Muskilta taitaa itse olla seuraajia 120 miljoonaa nyt jo ja aikaisemmin, kun mä katsoin, se oli 80 miljoonaa, että sekin kasvaa ihan räjähdysmäisesti, että se Muskin potkiminen Teslalta niin kuin ei ole niin yksinkertainen juttu, että se tuo niin paljon hyvää tähän firmaan, se on tehnyt niin paljon hyviä juttuja, että nyt on vähän niin kuin se vaakakuppi silleen, että kuinka paljon me voidaan sietää tällaista brändivahinkoa sekoilua verrattuna, miten paljon hyvää se on tuo mahdollisesti lisääkin, että se ei ole niin kuin yksinkertainen juttu, että pitäisikö se potkia pois vai ei, vai mitä pitää tehdä? Tässä on aika paljon nyt näitä niin kuin bull casein argumentteja tullut esille, ja selkeästi nämä kilpailijat nyt ei ole niin kuin se tavallaan, joka painaa siellä niin kuin karhujen täällä vaakakupissa ainakaan teidän silmissä ihan hirveästi, niin mikä nyt sitten, kun kumminkin hinta on lähtenyt hirveäseen laskuun tässä viimeisen puolen vuoden aikana oikeastaan niin kuin kunnolla, niin onko ollut jotain selkeitä merkkejä siitä, tai jotain semmoista, mitä olisi voinut jo ennakoida ja selkeästi hypätä pois alta ennen kuin tämä kunnon laskettelu on alkanut? Oli, ja Jukan kanssa me puhuttiinkin silloin syyskuussa tästä, että tuossa alkoi näkyä selkeästi merkkejä, että toi Teslan backlog alkaa niin kuin tyhjenee, ja se alkoi tyhjenee vaan kovempaa ja hälyttävämpää vauhtia, ja tässä vaiheessa olisi itse pitänyt tajuta, että nyt tämä kurssi laskee ja tämä kertomet pienenee, mutta siinä on aika vaikea tilanne, että kun sun pitää aina ennakoida se 34% lasku niiden verosyden takia, niin ostin vaan suojauksia ja sorttasin vähän niin kuin muuta kautta Teslaa ja kuitenkin pidin sen pääposition, mutta tuossa olisi
ilman muuta pitänyt pystyä tajua, että nyt nuo kertoimet tulee laskea tämän tilanteen myötä. Ja tämä on aikamoinen käännekohta, että ekaa kertaa mun aikana Tesla on joutunut tällaisia ongelmia, että yhtäkkiä on tapahtunut jotain, että tuo backlogi tyhjenee tuohon malliin ja joudutaan laskemaan hintoja, sitä myötä katteet laskee ja kertomet laskee. Ja nyt me ollaan täällä ja todennäköisesti tuosta tuo Euroopan backlogi tyhjenee seuraavaksi ja sitten tulee hinnanlasku Eurooppaan ja sitten USAsta. En tiedä, että siellä on nyt niitä valtion tukia, niiden kanssa vähän epäselvyykset, että joudutaan sielläkin laskemaan hintoja, että sekin selviää kohta. Ja nyt kun ne hinnat laskee kaikkialla, niin katteet laskee kaikkialla ja kertomat menee alaspäin. Ja tätä markkina nyt on nämä kvartaalit niin kuin ennakoinut ja sen takia se hinta on laskenut. Ja nähtäväksi jää, laskeeko hinta lisää, vai oliko tästä tämä paniikin huippu ja tästä se lähtee taas nousuun. Joo, toi oli mielenkiintoinen ja tämähän oli tosiaankin yksi aika hyvä semmoinen niin kuin etukäteisvaroitussignaali, kun näki, että toi backlogi kääntyi laskuun, koska tämä, jos menisi pidemmälle historiaan, niin tämä vaan niin kuin jatkaa koko ajan kasvamistaan tämä backlogi. Siinäkin vaiheessa, kun nähtiin jo, että ylipäätänsä niin kuin, vaikka tämä jenkki-automarkkina viime vuoden aikana niin supistui ihan selkeästi, niin Tesla kuitenkin edelleenkin kasvattaa backlogiaan ja kuluttajan luottamus, joka oli laskenut jo niin kuin pitkän aikaa käytännössä koronakriisistä, se saavutti itse asiassa pohjan se kuluttajaluottamus tuossa kesäkuussa, eli oikeastaan silloin, kun Teslan backlogi oli kasvanut edelleenkin vielä sen kuluttajaluottamuksen laskemisesta huolimatta, että niin kuin tuntui tuossa niin kuin kesällä, että niin kuin Tesla ei pysäytä mikään, että huolimatta niin kuin siitä, että inflaatio-ongelma on ollut jo pitkään, kuluttajaluottamus on aivan pohjamudissa ja niin kuin siltikin Teslan backlogi vaan kasvaa, joten niin kuin se muutos tässä niin kuin puolen vuoden aikana on ollut aika nopea ja siinä mielessä yllättävä, että niin kuin mitä tässä oikein tapahtui, että ilmeisesti niin kuin makrotekijät ja noin muut tekijät, mitä listasit tuossa, niin on niin kuin yhteisvoimin niin kuin kuitenkin vaikuttanut aika selkeästi siihen niin kuin kysyntään. Ja tässä on vielä se toinen puoli on tietysti se, että jos mietitään sitä backlogia, niin se toinen tekijä on myös se tuotantovauhti, mitä Tesla pystyy tekemään. Totta kai se backlogi vähenee, kun se Teslan tuotantomäärä kasvaa samaan aikaan niin rajusti. Että tämä ei ole pelkästään sitä, että kysyntä olisi vähentynyt, vaan sitä kysyntää ei ole ehkä tullut samassa määrin lisää, kun se Teslan tuotantokapasiteetti on koko ajan kasvanut. Aikaisemminhan on ollut just sitä, että vaikka Teslan tuotanto on kasvanut, se kysyntä on vaan noussut koko ajan. Se on ollut sitä mun mielestä, että se on sellainen virus, mikä leviää, että kun sä myyt enemmän Tesloja, saat enemmän mainostaa sille tuotteelle, että mitä enemmän sä myyt, sitä enemmän ne Teslaa ostaneet kauppaa sitä lisää niin kuin eteenpäin. Sitten niin kuin kysyntä on koko ajan noussut sen tuotannon kanssa vaan, mutta nyt on ekaa kertaa tullut tilanne, missä on laskenut. Ja tämä sattuu sattumalta just siihen hetkeen, kun Musk on alkanut sekoilla aika pahastikin Tesla niin kuin tuolla Twitterissä ja tullut tosi paljon kyseenalaisia juttuja ja se täytyy nostaa tai antaa kuitenkin karhuille, että moni karhu on ollut sitä mieltä, että tämä Musk ei ole, niin kuin, että tämä on vähän luuskenut näin ja se on paljastunut ihan toteen, että se on oikeastaan aika luuskenut näin ja mun mielestä se on vähän pahentunut aika merkittävästi tässä viime aikoina. Et mä sanoisin, että karhut ei ole ollut oikein siinä, että Tesla on jotenkin huono tuote, ei missään nimessä ole, tai siitä, että kilpailijat tulee ohi, mutta yksi Teslan suurimmista riskeistä on ollut tämä niin keyman risk, ja se on nyt osoittautunut, että se on kosahtanut jonkun verran. Eli tämä on ollut aika paljon yhden miehen niin kuin varassa tämä brändi. Tesla liitetään Muskiin niin kuin tosi läheisesti, ja nyt kun Musk on alkanut vähän sekoilemaan, niin se on haitannut Teslaakin. Onko mahdollista, että tämä Muskin sekoilu kuitenkin loppuu tai että siitä ei jää semmoista niin kuin pysyvää haittaa sitten kuitenkaan tuolle brändille? Joo, ja se on jopa todennäköistä, että jos Muskin sekoilu jatkuisi tai jopa kiihtyisi, niin ihan varmasti se lentäisi Teslalta pois enemmän tai myöhemmin, ja sitten kestäisi jonkun aikaa, kun se brändi vähän niin kuin korjaantuu, ja sitten se ei sitä enää muisteltaisi 5 tai 10 vuoden päästä, kun joku ostaa autoa, että hei, se Musk silloin 10 vuotta sitten Teslalla sekoili, että enpä osta tätä Teslaa, vaan kyllä ne niin kuin laantuu, ja varmasti, ja nyt muutenkin mä ehkä huomaavaan niin kuin Muskin käytöksestä, että se niin kuin, ei tässä ole viimeiseen viikkoon tai pari ollut mitään poliittisia twiittejä, ja muutenkin se on ollut vähän sitä, että se vaan tykkäilee Teslaan liittyvistä jutuista, ja se on niin kuin tosi, niin kuin musta tuntuu, että se on ehkä huomannut sen tilanteen siellä firman sisällä, että nyt mä oon ehkä mennyt liian pitkälle, että mun pitää ottaa vähän happea. Muski on varmasti paljon niin kuin hyvääkin tuonut tähän firmaan, mutta yksi juttu, niin kuin sanoit tuossa aikaisemmin, että se lupailee paljon. Ja tämä full self-driving, eli täysin autonominen auto, jota ei tarvitse itse ajaa ollenkaan, niin sitä on lupailtu jo tovi. Niin voidaanko tätä niin kuin odottaa edes lähitulevaisuudessa, että Tesla pystyisi toimittamaan?
No mä itse henkilökohtaisesti uskon, että robotaksi on tulossa niin kuin näillä näkymillä, että jotain todella mullistavaa niin kuin kehitysteknologiassa. Et musta tuntuu, että Musk on ehkä, se on niin kuin todella kova visionääri keksijänero, ja jos joku on mahdollista tehdä, niin se kyllä yleensä keksii keinon sen tehdä. Se saattaa ehkä luvata etukäteen, mutta sitten se myös tekee, se painaa sen niin kuin tiimin tekee sen. Ja tuosta pitää vielä sekin sanoa, että Muskihan on äärettömän hyvä löytämään maailman parhaita talentteja firmoihinsa, eli Tesla ja SpaceX on niin kuin halutuimmat työpaikat niin kuin insinöörialalla ja kaikki haluaa sinne töihin ja se on niin kuin siinä niin kuin äärettömän hyvä ja myöskin hyvä saamaan niistä kaiken irti, mutta tämä FSD on nyt ollut sellainen juttu, että se on ehkä luvannut vähän liikoja ja se on ollut koko ajan tuloillaan, mutta ei ole tullut kuitenkaan ja mä vähän epäilen, että ei sitä nyt ole ihan heti tulossakaan, mutta tuollaisena niin kuin ADAS-systeeminä se on niin kuin markkinoiden paras todennäköisesti, että en mä oon nähnyt kellään kilpailla, että kaikilla näillä GM:llä näillä on näitä hands-free-systeemeitä, mutta sitten ne toimiikin vaan tietyllä jossain tietyssä alueessa ja tietyllä nopeudella näin poispäin. Ja Tesla on niin kuin ihan niin kuin, se on ihan niin kuin vakuuttava, mitä ne on saanut aikaa, mutta ne on kuitenkaan saanut aikaa sitä, mitä ne on ihan luvannut. Joo, loppupeleissä se on aika siinä mielessä mullistava, mitä ne on kuitenkin kehittänyt, että niiden systeemi perustuu pelkästään kameroihin eikä mihinkään niin kuin muihin sensoreihin, eli se on aika lähtökohtaisestikin hyvin erilainen kuin muilla kilpailijoilla ja etenkin sitä kautta, että se on ihan superhalpa verrattuna siihen, mitä käytännössä ne kilpailevat tuommoiset autonomisen ajamisen järjestelmät on. Ja kuitenkin jos katsoo näitä videoita, mitä netistä löytyy tuohon liittyen, niin sieltä löytyy videoita, missä tuntia ajetaan maantiellä, kaupungissa, minkälaisessa ympäristössä vaan, ja auto ajaa täysin ilman interventioita ja ongelmia. Mutta sitten se löytyy se toinenkin puoli, eli aina se ei toimi niin kuin sen pitäisi toimia, ja sitten löytyy niitä videoita, missä on niin kuin koko ajan kaikenlaisia bugeja ja ongelmia, ja auto pyytää niin kuin kuljettajaa niin kuin ottamaan ohjat. Et siinä on niin kuin kaksi puolta, että välillä se tuntuu siltä, että se niin kuin toimii niin kuin jo tosi hyvin, mutta sitten taas osittain tuntuu siltä, että ei tuosta ole niin kuin mihinkään, että tekee ihan niin kuin tyhmiä virheitä koko ajan. Joo, tämä pelkästään kameroihin perustuva lähestymistapahan johtuu siitä, että Musk on aika kova näkee tulevaisuutta ja visionääriä ja näin, mutta se niin kuin perustelee sitä sillä, että kun ihminen käyttää kahta kameraa, eikä silloin mitään muita antureita, niin ainakaan mikään fysiikalla ei tule sen eteen, etteikö autonomista ajamista pystyisi niin kuin, pelata läpi pelkästään kameroilla. Se tuntuu munkin mielestä aika järkevältä, ja mä niin kuin uskon, että jossain vaiheessa, kun se ratkaistaan se autonominen ajaminen, niin siihen riittää ne kamerat. Mutta se, milloin se tullaan ratkaisemaan, niin se on vähän epäselvää, että onko se 2030 vai 2050 vai milloin. Todennäköisesti joskus kuitenkin. Ja toinen, mitä sanoit tuosta, niin sanoitko sä jotain kustannustehokkuuteen liittyvästä ja miten niin kuin pieni se, niiden kamerasysteemi on, niin just katsot jonkun Veimon takakonttiin, se koko takakontti on täynnä sitä niin kuin piuhoja ja kaikki tietokoneita tällaisia, niin tämä on niin kuin Teslan, niin kuin, se missä Tesla on erityisen hyvä, että Teslan autoissahan osat ei niin kuin pääsääntöisesti ole niin kuin mitään premium-osia, ellei puhuta jostain niin kuin Model X:stä ja S:stä, vaan ne on niin kuin, Tesla on rakennettu mahdollisimman kustannustehokkaalla tavalla, eli pelkästään se, kun sä meet Teslaa tai katsot Teslaa ulkona, niin siinä on todella paljon vähemmän osia kuin muilla autovalmistajilla. Volkswagen taisi sanoa, että Teslalla kestää valmistaa Model 3 niin kuin tunteja vai päiviä niin kuin vähemmän kuin mitä niiden joku ID3 on niin kuin huomattavasti siinä edellä, että miten paljon vähemmän osia, miten paljon kustannustehokkaammin rakentaa. Just kun sä meet Teslaa, sä huomaat niin kuin tosi paljon sellaisia pieniä diiteilejä, että okei, kilpailijalla on vaikka joku hanska, lokero, se pitää erikseen liimata, se on erillinen osa, mikä niillä olisi Teslalla, se taas on niin kuin integroitu runkoon ja sama joku jalan lepuutta ja niin kuin kaikki, mitä se auto on rakennettu. Mä rakastan tosi paljon sitä, niin kuin tosi minimalistinen, tosi paljon se best part is no part, eli paras osa ei osaa ollenkaan. Ja sä niin kuin näet, miten kaikki kiinnitetään siihen kustannustehokkuuteen ja se näkyy sitten taas numeroissa, että Teslalla on niin kuin ylivoimaiset katteet sen takia. Ja kuitenkin se on myös semmoista niin koko ajan kehittyvää, että käytännössä uusien innovaatioiden kautta pystytään niin koko ajan ottamaan pois niitä osia sieltä. Että se on nähty tuossa, kun hypätään niin kuin malleista uudempiin malleihin, mutta myös tuossa niin kuin saman mallin tuotantolinjoilla tehdään koko ajan muutoksia siihen suuntaan, että yksinkertaistetaan, virtaviivastetaan ja nopeutetaan sitä tuotantoprosessia. Joo, ja toi on just mitä mä rakastan, mitä munkin yrityksessä mä perustan joskus oman firmaan, niin mä rakastan sitä, että kaikki aika menee että miten me saadaan tämä tuote kustannustehokkaammaksi ja paremmaksi, kun sitten taas jossain kilpailla joku
GM käyttää $7 miljoonaa päivässä rahaa mainostamiseen ja aina tulee jotain uutta mallia ja niin kuin jotain tuollaista niin kuin vähän rahastusjuttuja ja niin kuin kaikkea tuollaista, että se niin kuin fokus on vähän enemmän jossain, että miten me saadaan niin kuin nopeasti lypsettyä jotain rahaa eikä sitten enemmän siinä niin kuin itse tuotteen kehittämisessä. Niin tässä on 2 todella eri lähestymistapaa ja Tesla muutenkin firmana on aika poikkeus, että harva firma toimii tälle ja tällaisella filosofialla. Joo. No jos hypätään tästä segmentistä, eli sanotaan softa-segmentistä tänne energiasegmenttiin, missä ehkä sitten taas ne tuotot ja tulokset alkaa olla huomattavasti lähempänä, että energiasegmentti on kääntynyt myös voitolliseksi ja siellä on muun muassa yksi uusi iso tuotantolaitos Latropissa, joka alkaa syytämään noita energiavarastointijärjestelmiä, jotka maksaa $2 miljoonaa kappale ja niitä pitäisi tulla niin kuin 5-10 000 mahdollisesti nyt, kun se pääsee täyteen kapasiteettiin se tehdas, mikä tarkoittaa luultavasti niin kuin miljarditason voittoja myös tässä energiasegmentistä. Tämä on ehkä semmoinen, mikä monilla analyytikollakin puuttuu vielä sieltä kassavirtalaskelmasta, kun tämä on ollut tappioita tekevä segmentti tähän asti, mutta nyt on kääntynyt voitolliseksi ja niin kuin näiden uusien tehtaiden myötä pitäisi alkaa tuottamaan niin kuin ei ihan niin kuin auton liiketoimintaan verrattavaa voittoa vielä, mutta kuitenkin niin kuin alkaa jo prosentuaalisesti kasvaa niin kuin ihan merkittäväksi toi voitto tästä luultavasti jo tämän vuoden aikana ja etenkin sitten vuonna 2024. Joo, mun täytyy myöntää, että mä en ole itse niin tarkkaan seurannut esimerkiksi tätä energiavarastointihommaa, mutta mä oon aina niin kuin miettinyt tälleen, että nämä muut sivubisnekset on vähän niin kuin ilmaisia call-optioneita sen niin kuin autobisneksen lisäksi, että kun tuolla Muskilla on se track recordi, että se on niin kuin useammankin 100 miljardin yrityksen niin kuin tuonut tähän maapalloon aika paljon hyvinvointia meille kaikille, niin silloin se kyky tehdä ihmeellisiä asioita ja se on vähän sellainen niin kuin ilmainen bonus tai call-option, minkä saat tämän Tesla-osakkeen niin kuin kanssa kaupaksi, että justiinsa niin kuin se messi tekee siellä kentällä todella ihmeellisiä asioita, ihan täys taikuri, niin Muskon yritysmaailmasta se on samanlainen taikuri ja sitä ei voi niin kuin ennustaa, että mitä kaikkea muuta ne tulee vielä keksiä tuohon. On ollut kaikkea Tesla-bottia, sun muuta saa nähdä tuleeko mistään mitään, mutta jostain voi tulla. Ja jos joku saa ne toimimaan, niin se on nimenomaan Musket. Jos sä ostat jotain, Volkkari tai GM tai Fordi tai mitä vaan näistä, niin okei, on teoreettinen mahdollisuus, että nekin keksii jotain todella mullistavaa, mutta jos me katsotaan track recordia, niin pitäisin huomattavasti todennäköisemmän, että Tesla tulee keksiä jotain mullistavaa kuin nämä kilpailijat, koska nyt nämä viimeiset 10 vuotta se on aina ollut niin, että ne keksii jotain todella innovatiivista. Joo, varmaan voi todeta, että Musk on monella tapaa niin kuin kaikkien aikojen menestynein yrittäjä, jos katsoo ihan vaikka markkina-arvojen perusteella, mutta ei pelkästään sitä, että se onnistuminen on tullut yhdessä yrityksessä, vaan se on tullut niin kuin useissa ja monta kertaa, että se ihan niin kuin PayPalin ajoilta, vaikka katsoo SpaceXää ja Teslaa ja kaikkia näitä muita, mitä Musk on pyörittänyt tai pyörittää nykyään, niin tuntuu siltä, että siinä on jonkunlainen niin kuin semmoinen Midaksen kosketus, että kaikki muuttuu kullaksi, mihin Musk koskee, ja ei varmaan olla vielä nähty kaikkea sitä, mitä Tesla tulee tulevaisuudessa julkaisemaan. Et siinä mielessä siinä on, niin kuin sanoit, niin hyvä semmoinen niin kuin, vähän niin kuin ilmainen optio, mitä ainakin tällä hetkellä tuntuu, että markkina ei niin kuin arvosta minkään arvoiseksi, että kaikki mitä Tesla tulevaisuudessa niin kuin tulee keksimään ja tuottamaan ja tekee tuottoa, niin kuitenkin sisältyy siihen niin osakekurssiin, mitä voi ostaa tällä hetkellä niin kuin suhteellisen järkevän oloiseen arvostukseen. Joo, ja se on niin kuin, tässä kurssissa on aina ollut vähän sellainen muski lisä, ja mun mielestä täysin syystäkin, että jos sulla on mies, ketä tekee ihmeasioita vuodesta toiseen, ne on ollut niin kuin mega onnistunut, ja kaikki mihin se koskee muuttuu kullaksi, lähes kaikki, niin totta kai markkina arvostaa vähän sellaista toimitusjohtajaa enemmän kuin jotain muuta, kenen track recordi ei ole. Sehän ei tarkoita sitä, että Musk varmasti tulee keksiä jotain, joku muu ei varmasti tule keksiä, mutta ne todennäköisyydet on niin kuin erittäin vahvasti sen puolelle, että niin kuin, tämä mies ei ole pelkästään tuuria, vaan että siinä on jotain muutakin taustalla. No kaiken tämän keskustelun perusteella ainakin voisi olettaa, että te molemmat olette sitä mieltä, että pitkän aikavälin sijoituskohteena Tesla on niin kuin vähintään ihan ok, mutta nyt tosiaan kun jos katsotaan tätä graafia, missä nyt ollaan tällä hetkellä, ollaan tultu todella paljon tuolta all time high lukemista alaspäin, ja säkin Pauli sanoit, että sä mielellään tulisit Teslaan uudestaan mukaan ja ottaisit sitä salkkuun, niin onko sulla joku semmoinen tietty raja, missä sä sitten alat lastaa salkkua täyteen Teslaa, vai onko se sitten joku tämmöinen niin kuin ajallinen raja ennemminkin, että sä haluat vähän nähdä, että pöly laskeutuu tai että fundamentaalisesti Teslassa tapahtuu jotain?
Mä oon vähän niin kuin epätietoisuudesta, että minkä takia tämä kysyntä on alun perinkään laskenut, että onko se maailmantalous vai onko se muskin brändivahinko. Ja mä haluaisin itse nähdä, että mulla on nyt, mitä mä oon Jukankin aika paljon väitänyt, makrotalouden niin kuin uskomuksia nyt aika pessimistisiäkin, niin mä haluaisin ennemmin nähdä sen, että SP500 vaikka hakee pohjat ja sitten tankata Teslaa enemmän salkkuun. Ja toinen on, että mä haluaisin niin kuin vaihtoehtoisesti nähdä, että paraneeko toi muskin touhu ja potkitaanko sitä Teslalta tai mitä niissä fundamenteissa muuten tapahtuu, että just mikä se kysyntä on ja mitkä ne katteet tulee olemaan tässä lähiaikoina. Että mä oon jotenkin tosi epävarmempi kuin koskaan. Että aikaisemmin mä oon ollut tyytyväinen, kun se hinta on laskenut, kun ne fundamentit ei ole laskenut. Mutta nyt on sellainen tilanne, missä mun mielestä ne fundamentit on maailmantaloudessa ja Teslan sisällä laskenut ja hinta sen mukana. Niin mä oon niinku hyvin tällainen varovainen tässä sivuskatselija, että se saattaa myöhemmin osoittautua virheeksi, että mä myin tai niinku oikeaksi päätökseksi, mutta nyt tämä meni jotenkin vähän liian hapokkaaksi mulle ja mä en ketään katsojaa, niin älkää peesatko mua, mitä mä tässä teen. Mulla ei ole kristallipalloa, mitä tässä tulee tapahtumaan, mulla on vaan uskomuksia. Monesti mä vaikka teen jotain tradeja Twitterissä, mitkä on aika hyvinkin ja niitä on jonkun verran siellä, niin silloin mulla on aika vahva, että tämä tulee hyvin todennäköisesti tapahtua tai jotain niinku. Mutta tässä se ei ole ihan niin, että mä oon enemmän tässä kanssa niin kuin silleen matkustaja kuin ohjastaja, jos niin voi sanoa, että mä vähän niin kuin teen sielun tutkimista ja Teslan tutkimista ja haluan nähdä, mitä sieltä Q4-rapsasta tulee ja vähän niin kuin kerätään itteeni ja uskomusta ja kaikki tällaisia juttuja. Ja mä toivon vaan, että toi hinta nyt ei karkaa suoraan yhtäkkiä jonnekin 200 ja mä jään kyydistä pois. Ja jos se hinta nyt suoraan nousisi 200 ja mitään muut ei olisi muuttunut, niin en mä osta sitä vaan sen takia, että se on noussut, vaan mä haluan niin kuin nähdä, että tässä nyt tapahtuu jotain parempaan suuntaan jollain saralla. Ja aika näyttää sitten, miten tässä käy. Se tuntuisi kyllä äärettömän tyhmältä, että on niin bullina firma ja sitten kun hinta laskee nyt jonnekin 100 senttiä noille, niin sitten myy ja sitten se firma meneekin taas jonnekin 400. Sitten mä näytän kyllä aivan niin kuin idiootilta. Mutta sitten se on elämää vaan ja tämä on nyt tämä tilanne. Se mun niinku visio nyt tähän on ehkä se, että toi maailmantalous on menossa heikompaa suuntaa ja sen mukana Teslan katteet ensi vuonna tulee pienenee lähes varmasti ja se on nyt jo aiheuttanut sen arvostuskertoimien pienenemisen, mutta vähän niin kuin betsaa sen puolesta, että ne arvostuskertoimet tulee pienenee vielä entisestään. Ja jos ne sen tekee, niin sitten mä mielellään lähden kyytiin takaisin mukaan. Joo, ollaan kyllä niin kuin tosi vaikeassa paikassa, koska tässä on niin monta muuttuvaa tekijää, se niin kuin makronäkymä, Teslan kysyntänäkymä ja se, että mitä noille katteille tapahtuu nyt lyhyellä aikavälillä ja sitten pidemmällä aikavälillä. Et niin kuin tosi vaikea ottaa mitään selkeää näkemystä. Ja tällä hetkellä mä oon taas itse Teslaa longina sen jälkeen, kun saatiin tästä pari ihan hyvännäköistä viikkokynttilää. Mä voin näyttää tuosta, kun viime jaksossa luvattiin, että katsotaan myös vähän TA:n näkökulmasta Teslaa. Eli tässä kun tosiaan nähtiin tämä niin kuin todella supervahva lasku 1300 aina tänne 100 asti, niin nämä viimeiset pari viikkoa, niin hinta ei oikeastaan ole enää juurikaan laskenut, jolla on saatu tämmöisiä enemmän ostopaineista kertovia viikkokynttilöitä samaan aikaan, kun nämä viikkovolyymit on tasoilla, missä ei oikeastaan niin kuin olla oltu parin vuoteen. Eli se kertoo vähän niin kuin siitä, että niin kuin näiltä tasoilta tuntuu ainakin nyt löytyvän niin kuin ostajien lyhyellä aikavälillä, että itse ainakin odotan jonkunlaista pomppua tässä, minne asti se pomppu kantaa. Erittäin hyvä kysymys. Oliko tämä se niin kuin ultimaattinen ja viimeinen pohja mahdollista, mutta hyvin mahdollista, että se ei ole. Vaikea ottaa mitään selkeää näkemystä, mutta tällä ihan niin kuin TA:n näkökulmasta tässä on niin kuin mun mielestä aika niin kuin selkeä stoppipaikka tässä tämän edellisen pohjan alla, nyt kun tässä ollaan longina ja tässä on niin kuin ihan hyvän riskituottosuhteen treidi tällä hetkellä. Mutta tosiaan on menty sisään tähän osakkeeseen useampaan kertaan ja otettu pieniä tappioita tai semmoisia break-even tradeja tässä useampia tässä niin kuin pitkin laskuun, mutta niin kuin isommilta tappioilta siltikin tästä niin kuin isosta tiputuksesta huolimatta on tässä säästynyt ja ehkä toivottavasti silloin, kun syyskuussa myös Traders Clubissa mainittiin siitä, että nyt niitä uhkakuvia alkaa olemaan tässä niin kuin etenkin lyhyellä aikavälillä, niin joku saattoi miettiä omaa positioitumistaan sitten niin kuin oman analyysinsä kautta siitä kanssa, että toivottavasti siitä oli hyötyä, mutta et niin kuin nyt tuntuu siltä, että taas, että
no niin kuin fundamenttien puolesta aletaan olla aika tosi niin kuin mielenkiintoisilla tasoilla ja semmoisilla, missä ei enää niitä kasvuodotuksia ole hirveästi ladattu tuohon osakkeeseen, etenkään samalla tavalla kuin aikaisemmin. Et nyt jo semmoinenkin sijoittaja, joka ei ole ehkä kasvusijoittaja, vaan ennemminkin laatusijoittaja, niin saattaisi olla niin kuin hyvinkin kiinnostunut tuosta osakkeesta näillä arvostuskertoimilla. Et tässä voi tosiaankin, jos Pauli oikeasti on makron suhteen, niin olla vaikeat ajat lyhyellä aikavälillä Teslalla, mutta tässä markkinassa voi tapahtua ihan mitä vaan, että vaikka se makroskenaario olisikin negatiivinen ja toteutuisi, niin siltäkin huolimatta osakkeet voi taas mennä niin kuin ylöspäin, kun makro menee alaspäin, kun viime vuonna oikeastaan vähän niin kuin käynyt toisinpäin, että tulokset meni edelleenkin ylöspäin, mutta osakemarkkinat taas tuli alaspäin. Että nämäkään ei niin kuin tutkimustenkaan mukaan lyhyellä aikavälillä täysin korreloi keskenään niin kuin toistensa kanssa, että näitä voi olla välillä tosi vaikea ennustaa, vaikka osaisikin ennustaa täysin oikein se, että mihin suuntaan Teslan tulos menee tai mihin suuntaan makro menee, niin siltikin ne osakkeet saattaa jo sitten hinnoitella jotain niin kuin pidemmälle tulevaisuuteen, kuten niiden vähän niin kuin kuuluukin tehdä, että se kuitenkin perustuu siihen, että ne on kaikki ne tulevaisuuden tuotot ja rahavirrat, eikä pelkästään se lyhyen aikavälin muuttuvan näkymä siinä. Joo, ja yleensä nämä tuppaa myöskin pohjaa silloin, kun se kaikkein pahin on, niin kuin kaikki tietää sitä, että silloin kun se kaikkein pahimmat näkymät on, eikä mennä enää pahemmaksi ne näkymät, niin sitten se pohja yleensä oli siinä. Et silloin kun kaikkein, niin niitä se veri lentää kadulla indeksien tai näiden maailmassa tai Teslan osakkeen kohdalla Tesla on niin aika hyvä kandidaatti siihen, että tämä oli niin kuin suurin paniikki nyt, mikä tässä on ollut, että kaikki on näyttänyt ihan hirveätä ja osakke on laskenut näin paljon. Niin jos tästä ei pahemmaksi enää mene, vaikka hinnanalennukset, vaikka jos ei hirveästi laskekaan noi ensi vuoden ennusteet tuosta enää, niin se saattaa hyvinkin olla pohja tässä ja tästä mennään sitten ylöspäin. Sen aika näyttää. Mulle ehkä mikä auttoi mun myynti oli se, että firman toimitusjohtaja myi osakkeita viimeisimpään aikaan $157 hintaa. Ja jos aikaisemmin ne perustelut oli ollut vaikka kun myytiin 300-400, on ollut vaikka sitä, että mä ostan tuon Twitterin tai jotain pitää maksaa veroja tai miten liian. Oli kuitenkin vähän järkevämpi, mutta tuo viimeisin myynti oli sellainen, että se perustelu oli, että mä halusin vaan niin kuin ammuksia varastoon. Että mä myin sen takia, mitä musta käytännössä sanoi, niin se oli mulle kanssa vähän yksi sellainen, niin kuin, että jos toi meidän toimari myy vaan niin kuin myymisen ilosta, niin todennäköisesti se nyt kanssa näkee, että tämä tilanne ainakaan menossa parempaa suuntaan, ja siitähän toi osake laskenut melkein niin kuin huonoimmilla oli $100 sen myyntien jälkeen, että todennäköisesti muskikin näkee, että se lyhyen aikavälin tilanne ei ole mikään kovin hyvä. Toisaalta yleensä tuommoiset niin kuin isojen herrojen ja rouvien myynnit, niin loppujen lopuksi myyntejähän saattaa tapahtua ihan melkein mistä syystä tahansa. Tarvii just vähän kuivaa ruutia ehkä omaan kassaan, tai oikeasti firma menee huonosti, tai mikä se syy ikinä onkaan, mutta sitten jos nämä rupeaa ostamaan, niin sehän on yleensä aika selkeä telli siitä, että okei, nyt siellä menee hyvin ainakin, koska sä et todellakaan halua ainakaan ostaa sitä firmaa silloin, jos sillä menee huonosti. Joo, mutta sitten nämä puheet voi myöskin liittää siihen, että Teslan fundamentit alkoi laskea samaan aikaan, kun Musk myi. Aikaisemmin Musk oli luvannut, että tämä kuunnelma tulee olemaan niin kuin eeppinen ja ei ole mitään kysyntäpulaa. Sitten kävikin niin, että Teslan backlogi laskee 500,000 autolla. Musk myykin osakkeet ihan muuten vaan ja kurssi laskee ihan hirmuisesti. Ja tämä ei näytä todellakaan hyvältä niin kuin sen valossa ja Musk on aikaisemmin luvannut, että sen rahat on ensimmäisenä sisällä ja vikana ulos. En mä siitä häntä syytä, että jos on luvannut 10 vuotta sen ja tässä on tapahtunut kaikenlaista, niin en mä niin kuin siitä syytä. Mutta se niin kuin ehkä niin kuin Muskikin nyt näkee, että toi tilanne ei ole lyhyellä aikavälillä niin kuin menossa hyvään suuntaan. Mutta nyt ainakin Musk lupasi, että se ei olisi myymässä, oliko seuraavaan 12 vai 16, 18 kuukauteen. Nyt ainakaan niin kuin pidemmän aikaa näiden edellisten myyntien jälkeen. Joo. Ja tuosta piti sanoa sekin, että sen jälkeen kun se oli myynyt, niin vasta silloin se kääntyi vähän pessimistisempään suuntaan. Että se muistaakseni sanoi Twitter Spaces, mikä se paikka nyt onkaan, että Teslan tulos saattaa olla vuonna 2023 jopa nollissa, että hän syyttää niin kuin maailmantaloutta ja USA:n keskuspankin korkojen nostosta ja varoitti, että katteet tuotaan vetää melkein nollia pahimmassa tapauksessa, jos tämä talous menee vaan huonommin autojemme kaupaksi. Ja myöskin toi oli vähän niin kuin se pessimistisin karhuskenaario siinä, että jos kaikki makro menee niin kuin tuulettimeen. Sanoi, että Teslakin haluaa katsoa siellä ennen kuin ne tekee mitään osakkeen takaisinnostoa, että mikä se makrotilanne on, että tuleeko lamasta tai taantumasta pieni vai iso ja sitten sen mukaan käyttäydytään ja sen mukaan mennään. Ja pahimmassa tapauksessa sit lamasta voi tulla lama ja se voi olla pahakin ja katteet voi mennä nolliin ja silloin Teslan osake voi hyvinkin vaikka puolittua vielä. Ja mä oon vähän enemmän myöskin sen niin kuin näkökulman kannalta, että ehkä saatetaan mennä syvään päätyyn, mistään ei koskaan voi olla varma, mutta sen puolesta mä oon betsannut.
Eli jos sitä voisi yhteenvetää vielä, niin Pauli, sä selkeästi odotat vielä parempia aikoja. Fundan pitäisi vähän niin kuin tasoittua ainakin vähintään ennen kuin sä haluaisit hypätä kyytiin. Jukka, sä näköjään teknisen analyysin avulla mahdollisesti löydät vielä ihan hyviä jotain pomppupaikkoja, mitä voisi vähän hyödyntää. Mutta all in all, niin pitkän aikavälin sijoituskeissinä, niin Teslan pitäisi ainakin olla vähintään ihan ok. Joo, mä oon ihan niin kuin luottavainen. Mä en ole niin luottavainen kuin pari vuotta sitten, koska tässä on tämä esimerkiksi Keyman risk tullut, mutta mä edelleen on aika luottavainen, että Tesla tulee olemaan pitkällä aikavälillä hyvä sijoitus ja erittäin luottavainen, että tulee olemaan maailman isoin automyyjä. Sitten tulevaisuus näyttää, mitä muuta ne kehittää ja mitkä ne katteet tulee olemaan ja missä Teslan hinnan kuuluu olla. Että se on enemmän kysymysmerkki vielä, mutta muuten niin kuin firmalla tulee ole varmasti niin kuin tosi positiivinen tulevaisuus. Viimeinen kysymys vielä. Uskotko siihen, mitä Musk on sanonut, että Teslasta tulisi kaikista arvokkain yritys maapallolla? Tesla on niin kuin paras firma, mitä mä itse tiedän. Ehkä joku Apple on niin kuin aivan huippufirma. Jos olisi joku firma, mitä mä ihannoin Teslaseksi, se on niin kuin Apple. Ja mikä vaan voi olla maailman isoin firma jossain vaiheessa, sitä kukaan tiedä etukäteen, mutta tämä on niin kuin paras kandidaatti sillä, mitä mä tiedän, että Tesla voisi olla maailman isoin firma vielä joskus. Tämä on ollut helppo jakso mulle ja helppo keikka ylipäätään, kun tässä on kaksi kovaa Tesla-bullia puinut lähinnä keskenään. Mun ei tarvitse mitään muuta kuin statistina istua tässä vieressä. Mutta hei, mitä mieltä sä oot siellä kameran toisella puolella? Onko Teslasta yhtään mihinkään? Voiko siitä tulla maailman suurinta yritystä? Muista pistää peukut, kommentit. Kaikki nämä jatketaan keskusteluita siellä Tube-kommenttikentän puolella. Ja ensi viikolla sitten taas Jukan kanssa ihan normaalisti kahdestaan täällä studiossa ja katsotaan sen jälkeen taas normaalisti markkinadataa ja niin päin pois. Suurkiitos Paulille vierailusta. Yes, kiitos teille, oli mukava jutella. Kiitti, moro. Kiitos.